Hei kaikkia, hyvää keskipäivää. Tervetuloa Liikkuva perhe-webinaariin. Reilu vuosi sitten perheliikunnan teemaryhmässä syntyi ajatus perheliikunnan esiin nostamisesta laajemmin ja näkyvämmin. Perheliikunnan teemaryhmähän on kaikille perheliikunnan toimijoille avoin verkosto ja se on osa Olympiakomitean koordinoimaa Liikkujan polku-verkostoa. Ajatus muotoutui seminaariksi, jonka järjestelyn vastuun ottivat Suomen Latu, Folkhälsan, Suomen Sydänliitto, Olympiakomitea ja Nokian kaupunki. Nyt vuoden jälkeen, monien vaiheiden jälkeen, olemme tässä webinaarissa ja saamme nauttia monipuolisesta ja innostavasta näköalasta perheiden liikuttamiseen. Minä olen Niina Räike Suomen Ladusta ja Liikkuva perheohjelmasta ja toimin tämän iltapäivän kuljettajana. Katsotaanpas meidän iltapäivän ohjelmaa, joka on varsin monipuolinen kattaus perheliikunnan saloihin, niin tutkimuksen, käytännön vinkkien, ideoiden kuin tulevaisuuden näkymienkin kautta. Esitysten lomassa pidämme kaksi, noin 10 minuutin taukoa ja jälkimmäisen yhteydessä hieman taukojumppaakin. Webinaari myös tallennetaan ja tekstitetään ja se tulee löytymään liikkuvaperhe.fi-sivuilta. Teitä osallistujia on kaiken kaikkiaan liki 500 henkeä, joka on huikea määrä. Yhteisen keskustelun meillä ei ole mahdollisuutta, mutta voitte laittaa pikaviesteinä ajatuksia, palautetta, kysymyksiä. Ja niitä meillä seuraa Katri Manninen Nokian liikuntapalveluista ja Susanne Blomqvist Suomen Ladusta. Ja vastaammekin niihin mahdollisuuksien mukaan. Joidenkin esitysten jälkeen on mahdollisuus esittää kysymyksiä pikaviesteinä. Pidemmittä puheitta lähdetään meidän iltapäivää viettämään ja viralliseen avaukseen, jonka tekee Päivi Aaltonevalainen, kulttuuriasianneuvos opetus- ja kulttuuriministeriöstä. Ole hyvä, Päivi. Kiitos paljon. Oikein hyvää päivää kaikille. Laitan täältä vielä esitystiat näkyviin. Hyvä seminaarin väki. Lämpimästi tervetuloa myös opetus- ja kulttuuriministeriön puolesta tähän Liikkuva perhe-webinaariin. Tämä tilaisuus on lähtölaukaus uudelle Liikkuva perheohjelmalle, joka käynnistyi viime syksynä. Ohjelmaa koordinoi Suomen Latu ja sitä rahoittaa opetus- ja kulttuuriministeriö. Liikkuva perheohjelma on osa valtakunnallista Liikkuvat ohjelmaa, jonka avulla toimeenpannaan Sanna Marinin hallitusohjelman tavoitetta väestömme liikunnallisen kokonaisaktiivisuuden lisäämiseksi eri ikä- ja väestöryhmissä. Liikkuvat ohjelmakokonaisuuteen kuuluvat Liikkuva perhe, Liikkuva varhaiskasvatus, Liikkuva koulu, Liikkuva opiskelu, Liikkuva aikuinen ja Ikiliikkuja ohjelmat. Liikkuvat ohjelmat perustettiin vuosi sitten talvella 2020. Ohjelmat ovat siitä lähtien määrätietoisesti yhdessä rakentaneet yhteistä kokonaisuutta väestömme liikkumisen edistämiseksi. Ohjelmien välinen yhteistyö sinällään ei ole mikään uusi asia, mutta liikkuvat ohjelman myötä se siirtyy aivan uudelle strategisen ja operatiivisen yhteistyön tasolle. Liikkuvat ohjelmien työtä ohjaa, koordinoi ja yhteensovittaa opetus- ja kulttuuriministeriön asettama liikkuvat ohjausryhmä. Ohjausryhmä on opetus- ja kulttuuriministeriön vuonna 2020 asettaman liikuntapolitiikan koordinaatioelimen alaryhmä. Liikuntapolitiikan koordinaatioelin, jota myös LIPOKOksi kutsutaan, on hallitusohjelmaan kirjattu toimielin, jonka tehtävänä on koordinoida eri hallinnon alojen liikuntapoliittisia toimenpiteitä. LIPOKOon on nimetty lähes kaikkien ministeriöiden edustajat, ja lisäksi mukana on liikuntaa edistävien asiantuntijaorganisaatioiden edustajia.
Koko perheen kanssa liikkuminen, ulkoileminen ja touhuaminen ovat valintoja, joiden myötä lapsi oppii liikkumisen kuuluvan päivittäiseen elämään. Aikuisen kannustaminen ja oma esimerkki lisäävät lapsen fyysistä aktiivisuutta. Aikuisten ja lasten yhteinen tekeminen opettaa lapselle vuorovaikutustaitoja sekä myönteistä suhtautumista toisiin. Kokeilemaan kannustaminen sekä yhdessä koettu onnistumisen ilo auttavat lasta muodostamaan myönteisen minäkuvan. Ne ovat tärkeitä askeleita kohti fyysisesti aktiivista, terveyttä ja hyvinvointia edistävää elämäntapaa. Tämä on suora lainaus varhaiskasvatuksen fyysisen aktiivisuuden suosituksesta vuodelta 2016. Ja eipä tätä asiaa kyllä juuri paremmin voisi sanoittaa. Vanhempien liikunnallinen tuki näyttää olevan korkeimmillaan lapsen varhaisina vuosina, josta se hiljalleen vähenee painottuen iän myötä enemmän liikuntaharrastuksiin kuljettamiseksi ja liikuntavarusteiden ja välineiden hankkimiseksi. Erityisesti nyt koronapandemian keskellä on kuitenkin tärkeää tunnistaa, että perheen tuki liikkumiselle on erittäin tärkeää myös teini-ikäisille ja laajennetun perhekäsityksenkin myötä monille isovanhemmillekin. Perhe ja kaverit onkin aiheellisesti nostettu keskeiseen rooliin myös huhtikuussa julkaistavissa 7-17-vuotiaiden lasten ja nuorten uusissa liikkumissuosituksissa. Liikkuva perheohjelman pyrkimyksenä on edistää perheen ja sen lähipiirin aktiivista yhdessäoloa ja liikuntaa kaikkien osapuolten hyvinvointia edistäen. Ohjelman kohderyhmänä on perheliikunnan toimijat, kunnat, liikuntaa edistävät järjestöt ja muut yhteisöt. Toisin sanoen te kaikki, jotka olette täällä tänään. Perheet tavoitetaan ohjelmassa teidän kauttanne. Ilman teitä ja teidän tärkeää työtänne tätä ohjelmaa ei olisi olemassa. Ohjelman tavoitteena on tukea työtänne monipuolisten omaehtoisten ja ohjatun perheliikunnan mahdollisuuksien tarjoamiseksi ja niistä aktiivisesti viestimiseksi. Ohjelman tavoitteena on myös vaikuttaa perheliikunnan arvostuksen lisäämiseen. Konkreettinen uusi työkalu työn tukemiseen ja perheliikunnan näkyväksi tekemiseen on UPO-uudet Liikkuva perhe -nettisivut osoitteessa www.liikkuvaperhe.fi, jotka niin ikään tämän webinaarin myötä lanseerataan. Sivustolta löytyy aihepiiristä niin ajankohtaista tietoa, materiaaleja, tutkimuksia ja julkaisuja kuin hyviä käytäntöjä. Moni teistä tietää, että perheliikunnan valtakunnallisen edistämisen työtä on tehty jo pitkään. Perheliikuntaa ovat koordinoineet vuosien mittaan niin Suomen Latu, Nuori Suomi, Suomen Voimisteluliitto, Hengitysliitto kuin Suomen Olympiakomitea. Lämpimät kiitokset kaikille näille ja teille tahoille ansiokkaasta työstä vuosien varrella. Myös ministeriöille perheiden liikkumisen edistäminen on ollut tärkeää, paitsi rahoituksen, niin myös informaatio-ohjauksen ja ihan käytännönkin tuen näkökulmasta. Sosiaali- ja terveysministeriöllä on ollut vuosien varrella iso ja ansiokas rooli kokonaisuudessa. Esimerkkinä Sydänliiton neuvokas perhetoiminnan rahoittaminen ja perheliikuntaverkoston koordinoiminen. Opetus- ja kulttuuriministeriö on puolestaan rahoittanut valtavan määrän aihepiiriin liittyviä hankkeita, tutkimuksia, selvityksiä ja olosuhteita sekä perheliikunnan edistämistä tekevien organisaatioiden perustyötä. Ministeriöt ovat myös tehneet yhteisiä ponnistuksia lasten ja perheiden liikkumisen vahvistamiseksi. Vuonna 2017 ministeriöt tekivät silloisten perhe- ja peruspalveluministeri Juha Rehulan ja Annika Saarikon sekä Eurooppa-, kulttuuri- ja urheiluministeri Sampo Terhon johdolla Liikkuva lapsuus -yhteistyölupauksen, jonka yhtenä toimenpiteenä oli Suomen perheliikuntaystävällisin kuntakilpailu. Perheiden liikkumisen tärkeys tunnistettiin myös vuonna 2013 julkistetuissa valtakunnallisissa terveysliikunnan muutosta liikkeellä -linjauksissa. Nyt onkin erinomainen tilaisuus kiittää myös kollegaministeriötä mahtavasta yhteistyöstä perheliikunnankin asioissa vuosien varrella. Lopuksi me ministeriössä olemme erittäin iloisia siitä, että Suomen Latu on ottanut vastaan tämän tärkeän tehtävän Liikkuva perheohjelman koordinoimiseksi.
Tehtävä sopii mainiosti ladun perustehtävään ja lisäksi perheliikunnan koordinaatio palaa nyt ikään kuin kotipesäänsä, josta se vuosia takaa niin sanotusti ponnisti maailmalle. Liikkuva perheohjelman ansiokas startti on jo nyt osoittanut, että toiminta on oikealla taholla ja parhaissa mahdollisissa käsissä. Meillä kaikilla on nyt erinomainen mahdollisuus hypätä tähän yhteiseen kelkkaan ja tehdä suomalaisesta perheliikunnasta ja liikkuvasta perheestä menestystarina. Ja vielä aivan viimeiseksi. Tämä Liikkuva perheohjelman nettisivuilla oleva kuva palautti mieleeni perheliikuntahetken vuosien takaa, jolloin lapseni lausahti: "Isi, leikitään eläimiä." Yhteisten liikkumishetkien ei aina tarvitse olla vartavasten järjestettyjä ja isoja ponnisteluita vaativia, vaan ne voi toteuttaa arjen lomassa. Kyse on usein hoksaamisesta, rutiineista ja tavoista toimia. Kiitos kaikille seminaarin järjestäjille, hienoa seminaaria runsaslukuiselle osallistujajoukolle ja kiitos. Kiitoksia Päivi. Tästä on hyvä meidän kaikkien yhdessä jatkaa. Lähdetäänpä hieman tutkimussilmälasein liikkeelle. Ja meillä on Jyväskylän yliopistosta Arja Sääkslahti ja Arto Laukkanen kertomassa, miten liikkuvassa perheessä kaikki perheenjäsenet edesauttavat toistensa liikkumista. Olkaapa hyvä, Arja ja Arto. Näkyykö sinne? Kyllä näkyy. Ja kuuluu ääni? Kuuluu. Hyvä. Ja sitten vielä saadaan tuolta koko diaesitys. Noin. Oikein mukavaa aamupäivää kaikille ja hienoa ja kiitos kutsusta tulla kertomaan meidän tutkimusasioita. Mä oon Arja Sääkslahti, apulaisprofessori liikuntapedagogiikassa ja sitten mukana on myöskin tässä Arto. Joo, Arto Laukkanen Jyväskylän yliopistosta, yliopiston lehtori, dosentti. Hei vaan. Ja me tänään puhutaan vähän siitä, että mitä me ajatellaan, mitä perhe on, minkälaisia asioita lapsen kanssa voisi siinä tehdä. Ja sitten kuvataan vähän liikuntakasvatusta siinä perhekontekstissa ja toisaalta sitten ihan konkreettisesti tutkimusesimerkki siitä, että mikä liikkuva perhe tutkimuksen näkökulmasta me olemme saaneet tutkimustuloksia. Ja lopuksi tietysti tutkimus tulee mielekkääksi sen kautta, kun me tiedetään, että miten me voidaan sitä tietoa viedä, tutkittua tietoa käytäntöön. Ja perheessähän, perhe ylipäätään on yhdessä olevia, eläviä, tekeviä, liikkuvia, eri-ikäisiä ihmisiä, äitejä, isiä, isovanhempia, aikuisia, ystäviä. Ja usein kuitenkin siinä kombossa on mukana lapsi. Ja nyt tämä meidän näkökulma lähestyy tätä perhekäsitystä juuri siitä näkökulmasta, että siinä on lapsi mukana. Ja kuten Päivi äsken upeasti kuvasi sitä lapsen tärkeää merkitystä liikunnassa ja toisaalta mikä liikunnalla on sille lapselle, niin tässä vielä muutamia alleviivauksia siitä perheen näkökulmasta, kun lapsi on siinä osana. Eli lapselle itselleen liikunta on fyysisesti aktiivista leikkiä, jossa hän haastaa omia taitojaan ja hänellä on mahdollisuus päästä sellaiseen upean flow-kokemukseen ja elämykseen, siihen tunteeseen, että hän on ajan virrassa, jossa kaikki on helppoa ja pääsee innostumaan ja uteliaasti kokeilemaan erilaisia asioita. Siihen liikkumiseen liittyy myöskin yhdessä tekemistä.
Hän saa olla osallisena jotakin suurempaa ystävän kanssa, vanhempien kanssa, isovanhempien kanssa tai muiden aikuisten kanssa. Eli hän saa kokea kuuluvansa joukkoon, eli vahvasti yhteenkuuluvuutta, mutta sitten myöskin osallisuutta siitä tekemisestä, siis tekemisen sisällöstä ja pääsee toteuttamaan itseään. Liikunta on myöskin lapselle ominainen tapa olla, tutkia ja oppia asioita. Ja silloin kun hän saa toimia itselleen ominaisella tavalla, niin siitä tulee paitsi semmoinen tärkeä olo, mutta myöskin kokemus pätevyydestä. Ja kun saa kokemuksia, onnistumisia, löytämisen retkiä, iloisia hetkiä, niin sit yhdessä muiden kanssa, niin voi myöskin tuntea olonsa arvostetuksi. Minä olen tärkeä näille ihmisille, joiden kanssa me tässä yhdessä ollaan. Nämä on ehkä ne kaikkein suurimmat, tärkeimmät ja upeimmat niin kuin liikuntakasvatuksen tutkijan näkökulmasta syitä sille, että miksi lasten liikunnan puolesta kannattaa puhua ja miksi meidän kannattaa puhua perheliikunnasta. Lapsen itsensä näkökulmasta heidän kokonaisvaltainen kasvu ja kehitys tarvitsee liikuntaa ja liikkumista. Ja vaikka nyt tässä on avattu vähän tuota isompaa kuvaa perheen näkökulmasta, että siihen liittyy myöskin isovanhemmat, muut aikuiset, ystävät, niin nyt tässä meidän esityksessä me keskitytään vielä vahvemmin tähän komboon, jossa puhutaan perheessä vanhempi lapsi yhteisöstä ja miten he liikkujina ja toistensa liikuttajina toimivat. No niin, kiitos Arja hyvästä taustatuksesta. Mä lähden liikenteeseen tämmöisellä tarinalla. 10 vuotta sitten aloitin oman tutkijan polkuni väitöskirjatutkimuksessa. Lähdettiin lapsiperheiden kanssa tämmöisellä liikuntaneuvontatutkimuksella katsomaan, miten saadaan liikunnallistettua meidän jokapäiväistä arkea. Ja hyvä tarina. Oltiin lapsiperheiden kanssa siinä luontoretkellä osana tätä tutkimushanketta ja juteltiin siinä yhden isän kanssa liikunnasta ja jäänyt mieleen hyvin tämä lapsi, joka siinä mukana oli retkellä. Hän, lapsi oli tämmöinen mielestään tämmöinen hyvinkin kotikissa luonteeltaan ja voidaan palata tähän perheen tilanteeseen, että mihinkä siinä tavallaan hankkeen aikana heidän kohdallaan mihin suuntaan päädyttiin. Olkoon tämä tämmöisenä eräänlaisena niin kuin tosielämän esimerkkinä vähän, mitenkä lapsiperheiden elämää voidaan liikunnallistaa. Ja nyt kun tutkimuksesta puhutaan, niin tässä on tämmöinen tiivistetty esitys siitä, että mitä me tarkoitetaan kaikkia sillä vanhemman näkökulmasta, mitä se liikunnallinen tuki on sille lapselle. Eli voidaan puhua, että liikunnallinen tuki on struktuuria, autonomian tukea, osallisuutta, mitä se vanhempi voi tarjota lapselleen. Ja struktuurista, jos lähdetään sieltä vasemmalta alhaalta, niin tarkoittaa sitä, että kaikki ne tavat, joilla vanhempi järjestää ympäristöä. Anteeksi, tämä on jostain syystä vaihtaa diaa tuossa, mutta niin, kaikki ne tavat, joilla ympäristöä vanhempi järjestää edistääkseen sitä lapsen pätevyyden tunnetta liikunnassa. Eli struktuuria tyypillisesti ihan tällaiset tietynlaiset ohjeistukset liikuntaan liittyen, säännöt, erilaista ympäristön luomista liikuntaan suosiviin paikkoihin, lapsen viemistä ynnä muuta. Autonomian tuki on semmoinen käytännössä, mikä kuvaa hyvin autonomian tukea. No, onpas tämä merkillistä, kun vaihtaa diaa. Laitetaan tuolta. Niin käytännössä ottaa lapsen näkökulma huomioon siinä jokapäivässä semmoisessa tilanteessa, missä liikuntaan liittyvää päätöksentekoa muuta tarvitsee miettiä. Se on käytännössä autonomian tukea, että lasten
näkökulma otetaan huomiota. No sitten kolmas on tämmöinen keskeinen vanhemman puolesta osallisuuden niin kuin tunteen edistäminen lapsella. Eli käytännössä puhutaan vuorovaikutuksen lämpimyydestä, huolehtivaisuudesta, aktiivisesta osallistumisesta siihen lapsen elämään. Liikunnassa yhdessä liikkuminen on se semmoinen keskeinen elementti osallisuuden osalta. No sitten näille yksi semmoinen käänteinen voima on, mitä tutkimuksesta tulee, tiedetään, että vanhemman kontrolli, tämmöinen pakottava, painostava, kontrolloiva kielenkäyttö sekä normatiiviset odotukset on ainakin liikuntamotivaatioon käänteisesti yhteydessä ja vähentää sitä lapsen liikuntaintoa sitä kautta. Eli tätä kautta vanhemman vaikutus lapsen fyysiseen aktiivisuuteen ja kasvuun, kehitykseen ja terveyteen ja viime kädessä hyvinvointiin välittyy. No sitten mennään, tämä esitys väkisi on viemässäkin tähän. Eli toisaalta käännetään sitten näkökulma siihen, että myös se lapsi vaikuttaa siihen vanhempaan. Ja meillä on jonkun verran tutkimusmaailmassa käsitystä siitä, niistä tavoista, millä tavoin lapsi vaikuttaa vanhemman liikunnalliseen tukeen. Eli käsitys on se, että lapsen liikuntaaktiivisuus vaikuttaa siihen, että kuinka vanhempi tukee sitä lasta liikunnallisesti. Yleensä aktiivisempi lapsi saa osalleen enemmän vanhemman tukea ja huomiota liikuntakontekstissa. No sitten lapsen motoriset taidot on todennäköisesti siellä myös mukana vaikuttamassa, sama periaate. Eli hyvät taidot edesauttaa vanhemman semmoista myönteistä suhtautumista lapseen liikkujana. Ja hyvä muistaa käänteisesti sama, eli motorisesti heikot lapset tahtoo jäädä tutkimusten mukaan vähemmälle vanhemman kannustukselle esimerkiksi. Eli kannustetaan vähemmän, kun lapsi ei ole ehkä silläkin on ehkä liikuntaan niin orientoitunut. No toisaalta lapsen itsevarmuus liikunnassa näyttäisi ennustavan vanhemman liikunnallista tukea. Eli taas tätä, että lapsi omalla käytöksellään vaikuttaa ympäristöön ja näiden vanhempien vuorovaikutukseen. Neljäs tekijä, mitä tiedetään, on vähän osviittaa tutkimuksesta, lapsen temperamentti, eli tämmöinen niin sanotusti helposti sopeutuva lapsi, sosiaalinen, aktiivinen temperamentiltään, tahtoo saada vanhemmilta myös sitä liikunnallista tukea, kannustusta, osallisuutta ynnä muita tekijöitä. Vastaavasti tämmöinen lapsi, joka koetaan haastavaksi erinäisissä tilanteissa arkipäivässä elämässä, niin tahtoo jäädä vähemmälle vanhemman liikunnalliselle tuelle. Nämä on semmoisia hyviä asioita tiedostaa, mitä tiedetään tutkimusten kautta. Sitten Arja voisi jatkaa vähän meidän tästä liikkuvaperhetutkimuksesta. Niin, eli koska me olimme kovin kiinnostuneita siitä ja me tiedetään jo aikaisemmankin tutkimuksen perusteella, että sillä perheellä ja perheyhteisöllä, perheen yhteisillä tavoilla, ajankäytöllä, arvoilla, vanhemmuuskäytänteillä siellä perheen sisällä on merkitystä tai saattaisi olla merkitystä lapsen liikkumiseen ja liikunnallisen elämäntavan omaksumiseen, niin lanseerasimme liikkuva perhetutkimuksen, joka on jatkoa Taitavat tenavat -tutkimukselle. Eli Taitavat tenavat -tutkimuksen näette siinä Suomen kartan ja siellä pisteitä. Satunnaistetulla otannalla lähdettiin etsimään reilun 1000 lapsen päiväkotilapsen otantaa eri puolilta Suomea ja oltiin kiinnostuneita siitä, että miten lasten motoriset taidot tällä hetkellä Suomessa on, koska siitä oli paljon puhetta, että kuinka paljon esimerkiksi nämä digilaitteiden käyttö ja ajankäytön muutokset, että lapset ehkä ei leiki ulkona niin paljon kuin aikaisemmin, että mikä se tilanne sillä hetkellä, eli 2015-2016 Suomessa on. Meillä oli 23 paikkakuntaa,
37 päiväkotia ja 950 lasta vanhempinen. Ja tosiaan päiväkoti-ikäisiä lapsia, eli päiväkodin kautta 3-7-vuotiaat lapset ja heidän huoltajansa osallistui tähän tutkimukseen. Haluttiin vielä, kun näette noista pallukoiden sijainnista, niin mahdollisimman eri puolilta Suomea, jotta meillä tulisi käsitystä siitä, että miten elinolosuhteet ja myöskin fyysinen ympäristö liittyy näihin tekijöihin. Ja kun sitten nämä lapset ovat kasvaneet, eli menneet kouluun, koulun aloitushan on ihmisen elämän kaaressa ja ajalla semmoinen keskeinen vaihdoskohta tai liitoskohta, jossa isoja muutoksia voi tapahtua. Ja meitä kiinnosti, että miten nämä varhaisvuosien tietyt asiat ja kokemukset ja ominaisuudet ja taidot mahdollisesti sitten näkyy lasten liikkumisen ja motoriikan ja motivaation ja tämän tyyppisten asioiden suhteen. Ja silloin liikkuva perhe vaiheessa 2018-2020, eli viime vuonna oli viimeiset aineistonkeruut samoilla paikkakunnilla. Nyt nämä lapset oli alakoulussa. Ihan kaikkia perheitä ei tavoitettu enää, eli oli muuttoa ja kaikenlaista muuta, mutta 666 lasta vanhempineen tai huoltajineen oli mukana. Ja tässä vaiheessa nämä lapset oli sitten 3 vuotta vanhempia, eli se 6-11-vuotiaita. Ja sitten Arto kertoo meidän tutkimuskysymyksistä. No joo, tässä niin kuin tämä meidän esityksen otsikkokin on, että tätä molemmin suuntaista vuorovaikutusta haluttiin lähteä tutkimaan. Eli tässä oli kaksi pääkysymystä. Ensimmäinen on tämä tällainen perinteinen, että kuinka se vanhemman oma liikuntaaktiivisuus ja liikunnallinen tuki ennustaa lapsen liikuntaaktiivisuudessa. Eli se vanhemman vaikutus lapseen. Ja tässä puhutaan koko ajan tästä taitavat tenavat vaiheesta liikkuva perhevaiheeseen siirtymävaihetta siis kuvataan ja tutkitaan. Ja toinen kysymys oli, että kuinka se lapsi puolestaan sitten omalla liikuntaaktiivisuudella ennustaa sitä vanhemman toisaalta liikuntaaktiivisuutta ja liikunnallista tukea tässä siirtymävaiheessa. Tätä haluttiin nyt tässä tutkia. Pääkysymykset. Tässä on alustavia tuloksia. Nämä perustuu vanhempien kyselylomaketietoihin nämä aineistot, ja niitä on tässä analysoitu ja huomioitu tiettyjä sekoittavia tekijöitä, kuten ikä, lapsen ikä ja sukupuoli sekä vanhemman sukupuoli ja koulutustaso. Eli ensimmäinen tutkimuskysymys havaittiin, että tämä vanhemman oma liikuntaaktiivisuus, itse raportoitu aktiivisuus, niin ei ennustanut merkitsevästi lapsen liikuntaaktiivisuutta. Eli tuolla päiväkoti-iässä oma vanhemman liikuntaaktiivisuus ei ennustanut alakouluiässä lapsen aktiivisuutta. Vanhemman liikunnallinen tuki on sellainen, mikä on aiemmassa tutkimuskirjallisuudessa hyvin vankka näyttö siitä, että se on sellainen keskeinen juttu, mikä lasten liikuntaaktiivisuutta niin kuin on se eteenpäin vievä voima. Ja tämä tutkimus vahvistaa hyvinkin linjassa aiempien kansainvälistenkin tutkimusten mukaan, että tämä näytti, että 9% tästä lapsen liikuntaaktiivisuudesta selittyi tällä vanhemman liikunnallisella tuella, joka oli siellä varhaisikänä itse raportoitu. Ja sitten kun mennään tähän toisinpäin, eli kuinka se lapsi vaikuttaa siihen vanhempaan, lapsen liikuntaaktiivisuus selitti tilastollisesti merkitsevästi vanhemman omaa liikuntaaktiivisuutta. 4% kokonaisvaihtelusta voi kuulostaa suhteellisen vähältä, mutta on ihan reilusti semmoinen tilastollisesti merkitsevä ja ehkä ihan käytännössäkin merkittävä ennustevaikutus. No sitten lapsen liikuntaaktiivisuus selitti vielä vähän enemmän sitä, että kuinka se vanhempi liikunnallista tukea tarjoaa siellä sitten myöhemmin alakouluiässä. Eli havaittiin, että lapsi itse asiassa vaikuttaa
kumpaankin näistä vanhemmilla mitatuista tekijöistä. Näin, siinä oli päätulokset tästä tähän teemaan liittyen liikkua perheessä. Joten siihen kysymykseen, että onko sillä tuella väliä, niin kyllä sillä on. Mutta sitten käytännössä se, että me tiedetään, että mitä väliä on, niin se vasta konkretisoituu sitten, kun me tehdään näitä asioita käytännössä ja tuetaan sitten sitä lasta. Eli vanhemman ja lapsen molempien toiminta ja myöskin se persoona, jos sieltä ihan alusta muistatte, niin liittyy siihen. Jos lapsi on innokas ja nauttii ja osoittaa sen ilon siitä liikkumisesta, niin kyllä moni vanhempi silloin ilman muuta lähtee herkemmin liikkumaan. Ja sitten taas, jos tämä tämmöinen Arto mainitsema persoonaltaan ja temperamentiltaan vähän niukemmin tunteita ilmaiseva ja ehkä vähän helpommin ärtyväkin lapsi, niin sen kanssa sitten voi olla, että vanhempi luovuttaa helpommin, eikä sitten niin hanakasti innosta ja houkuttele liikkumaan. Eli tämä vanhempien ja lapsien vuorovaikutus näkyy sillä tavalla. Ja sitten se malli, mitä yhdessä tehdään, kun aikuinen pyöräilee, vaikka se suoraan se, että aikuinen käy lenkillä tai jumpissa tai soutamassa tai mitä kukin tykkää tehdä, niin se lapsi saattaakin kokea, että se vanhempi on nyt minun luotani tässä kohtaa pois. Eli sen takia se ei ole niin vahva. Mutta sitten kun me tehdään yhdessä niitä asioita ja tulee se osallisuuden kokemus, saa mahdollista, että mennään vaikka polkupyörällä leikkipuistoon tai muuhun, niin silloin on kuunneltu lasta ja otettu huomioon kaikki ja meillä on yhteinen päämäärä. Eli se lapsen oma liikunta, vanhemman oma liikuntaaktiivisuus ei pienille lapsille varsinkaan ole niin kuin se keskeisin asia. Olkoonkin, että vanhemmat toki jaksaa paremmin lapsen kanssa olla, kun pitää omasta kunnosta ja mielenterveydestä ja mielen hyvinvoinnista huolta, niin silloin sitten niitä niin sanottuja känkkäränkkäpäiviä jaksaa paremmin. Mutta sen lapsen liikkumisen ja liikunnallisuuden ja liikunnallisen elämäntavan ja mallin näkökulmasta, niin se on se arvokas juttu, nimenomaan se, että mennään yhdessä ja tehdään yhdessä asioita. Sitten toisinaan meillä aikuisilla voi olla vähän semmoinen riski, että me mennään pikkusen yli. Me ollaan liian innokkaita ja sitten ei oikein se vuorovaikutus ja sensitiivisyys pelaakaan sen suhteen, että ihan kaikkina hetkinä lastakaan ei huvita, niin kuin ei meitä aikuisiakaan. Ja tietyllä tavalla se pakottaminen vaikka liikkumaan, niin se ei joskus on hyväksi, mutta jos siitä tulee niin kuin semmoinen kierre, että aina pitää pakottaa ja vaatia ja edellyttää, niin silloin hyvin nopeasti siihen lapsellekin alkaa kerääntyä sellaisia ikäviä negatiivisia tunteita ja fiiliksiä, jolloin se ei tunnu mukavalta ja kivalta ja houkuttelevalta ja omalta, vaan siihen tulee äkkiä tämmöinen ulkoinen paine tai ulkoisten syitten mukaan, ja hän ei pääse sitä mielihyvän kautta, onnistumisen elämysten kautta, löytämisen ilon ja riemun kautta, jotka koukuttaisi vahvemmin siihen liikuntaan. Eli tässä kohtaa meidän aikuisina ja vanhempina, isovanhempina, aikuisina, ystävinä lapsille, niin kannattaa pikkusen harjaannuttaa pelisilmää, että missä kohtaa on se hyvä hetki tarjota näitä juttuja. Ja sitten moni aikuinen voi kokea, että no enhän minä nyt enää ja minä en pysty siihen ja minä en pysty tähän. Eli niin armollista ja ihanaa kuin se onkin, niin lasten silmissähän aikuiset ovat tavattoman taitavia ja ihailtavia ja valtavan hyviä joissakin asioissa ja tehtävissä. Eli lapselle me kelpaamme kyllä, kun me itse luotamme itsemme ja uskalletaan lähteä mukaan ja heittäytyä siihen leikkiin.
Eli jo se sellainen asenne ja se, että leikkisästi mennään kokeilemaan ja muuta, yhdessä jaettu riemu ja ilo, niin ne on niitä hyvin konkreettisia koukuttajia. Joo. Sitten tämä mielenkiintoinen tutkimustulos siitä, että lapsen aktiivisuus voi itse asiassa ennustaa ja edistää, ehkä jopa voisi kuvitella, niin sitä vanhemman omaa aktiivisuutta. Ja niin, tämä on semmoinen näkökulma, joka on ehkä perinteisesti ollut vähän pimennossa tässä perheliikuntakontekstissa, mutta kansainvälisesti tehty tämän suuntaista tutkimusta aiemminkin. Ei ole silläkin ole mikään ihan uusi tulos, mutta korostaa niin kuin sitä, että lapsi voi olla itse asiassa vanhemman oman terveellisten liikuntatottumusten löytämisen kannalta niin yksi merkittävä semmoinen tekijä siellä. Ja tässä on hauskasti graafikko osannut kuvittaa niitä erilaisia tavallaan motivaattoreita, että millä tavoin vanhemmat voi itseään innostaa siihen liikkumiseen lapsen kanssa, ja kaikki keinot ja motivaatiot on varmaan ihan niin kuin hyödyllisiä. Että se mielekkyys siihen lapsen kanssa liikkumiseen niin on se ehkä se haaste, mikä käytännössä sitten joudutaan tavallaan, mihin kohdataan ja mihin pitää löytää niitä ratkaisuja. Että vanhempi löytäisi oman mielekkään syyn siinä sille liikkumiselle. Ja kaiken kaikkiaan tässä on tämmöinen yhteenkoonti juttu, eli jos mietitään tämmöistä elinikäistä liikuntatottumuksen syntymistä lapsuudessa, niin kyllä se on kaikki niin kuin suurimmat todennäköisyydet on sille, että jos lapsi on kokenut iloa ja semmoista riemun kokemusta liikunnan parissa lapsuudessa, niin silloin siitä todennäköisesti syntyy semmoinen positiivinen mielikuva, joka kantaa sitten aikuisikään asti. Eli sitä ilon kautta tekemistä totta kai viime kädessä aina tavoitellaan. Aina se liikunta ei ole riemun kiljahduksia, mutta jos se joskus sitäkin aiheuttaa, niin se olisi se todella tavoiteltava asia. No sitten vielä lopuksi mennään tähän perheen tilanteeseen, jossa oli tämä kotikissa lapsi, ja isän kanssa juteltiin silloin liikuntaneuvontatutkimuksen alussa luontoretkellä, ja siitä noin puoli vuotta meillä tutkimus kesti sitä seurantaa. Käytiin läpi niitä arkisia haasteita puolen vuoden aikana eri tavoin vanhempien kanssa, ja tässä esimerkissä oli tämmöinen niin kuin myönteinen ja ilahduttava arkiliikunnan hokasu tullut siinä perheen isällä. Eli oltiin saatu tämmöistä pientä muutosta sinne perheen arkiliikuntatottumuksiin. Ja ehkä löydetty sitten vähän semmoisia hyötynäkökulmia juurikin tämmöistä arkiliikunnasta. Eli minun puolesta ja Arjan puolestani tässä oli tämä meidän tämmöinen tieteellinen anti. Kiitokset mielenkiinnosta. Ja mielellään otettaisiin, jos tulee jotain kysymyksiä, niin jos on aikaa. Kiitos Arja ja Arto. Kylläpä se oli kannustavaa, hienoa tutkimustietoa teillä kasassa. Meillä on, kun onkin täällä, teille kysymys tai kaksi. Olepa hyvä, Katri. Joo, eli täällä olisi Artolle tämmöinen kysymys, kun että voiko liian aikainen, kontrolloiva, tavoitteelliseen urheiluun pyrkivä toimintamalli olla yksi pääsyistä meidän suomalaisten suureen liikunnan drop-out-ilmiöön yli 15-vuotiaiden joukossa? No joo, kyllä tuo on varmaan semmoinen, ei nyt varmaan ainakaan Suomesta on suoraan tutkimusnäyttöä tuohon, mutta kyllä niin kuin mä oon itse tehnyt tutkimusta just tästä näkökulmasta, lasten omaehtoisesta liikuntamotivaatiosta viime vuosina, ja
se on semmoinen tuntuma itselle on tutkijana tullut, että meillä on ehkä tämä tämmöinen niin kuin systematisoitu liikuntaharrastaminen siirtynyt yhä nuorempiin ja nuorempiin ikäluokkiin. Eli lapset itse asiassa saattaa dropata jo liikuntaharrastamisen putkesta jo aiemmin kuin 15-vuotiaana. Se on ehkä ollut tuossa 10-20 vuotta sitten vielä se ikä, milloin. Mutta vähän semmoinen tuntuma on, että tämä drop-out-ilmiö alkaa varhaistumaan, että semmoinen omaehtoinen liikkuminen, kumminkin kun vähentyy se vanhemman kanssa liikkuminen aina aiempaa ja aiempaa lapsuudesta, niin se tahtoo olla, että se vähän syö sieltä lapsen omaehtoisesta tekemisestä. Että haastattelututkimuksesta on tullut tämän suuntaista viestiä just tästä 7-10-vuotiaista lapsista, että jotkut lapset ovat jo mun niin kuin mielestä jo hyvin senioreita liikuntaharrastamisessa. Saattaa olla 10 lajia kokeiltu 10-vuotiaaksi asti ja sieltä ei sitä omaehtoista niin kuin mielekkyyttä ehkä aina löydy sieltä harrastuksesta sen ikäisellä lapsilla. Ja Arja voisi tähän lisätä, että liitututkimuksen viimeisellä kierroksella niin nyt juuri tuohon drop-out-ilmiöön tuli semmoinen huomio, että 11-vuotiaana ja sen jälkeen alkaa dramaattisesti niin kuin laskea tuo harrastusmäärä. Ja yksinkertaisesti syy on se, että mitä Arto totesikin, että aloitetaan harrastaminen jo hyvin varhaisessa vaiheessa. Ja nyt jos mietitään näitä motivaatioasioita, niin silloin kun me tässä puhuttiin vahvasti siitä sisäsyntyisestä ilosta ja motivaatiosta ja tarpeesta ja halusta, ja silloin kun se pysyy yllä ja se onnistutaan säilyttämään, niin lapsi kyllä liikkuu. Mutta usein näissä ohjatuissa toiminnoissa harmittavasti tulee tällaisia ulkoisia syitä ja aika nopeasti tulee myöskin tarve ikään kuin pyrkiä siihen, että tulee aina vaan paremmaksi ja kehittyy ja mahdollisesti menestyy kilpailuissa, eikä se useinkaan ole lapselle itselleen se motivaatio. Ja silloin, jos nämä ei kohtaa toisiaan, että se harrastetoiminta, niin siinä on samanlaiset kohteet, niin silloin se alkaa syödä sitä motivaatiota ja lapsi kyllästyy. Ja sitten usein siinä 11-12 vuoden ikäisenä niin tuumaa, että minulle riittää jo. Ja sitten toki yksi tekijä on tämä, minkälaista tarjontaa harrastustoiminnalle on, mutta että kyllä vanhemmuuskäytänteet ja sitten myöskin se, millä tavalla ohjatussa liikunnassa toimitaan ja tuetaan. Hyvä, kiitoksia Arja ja Arto tästä vastauksista. Sitten meillä olisi täällä vielä kysymys näistä korteista, mitä te olitte käyttänyt näissä teidän dioissa, eli olisiko niitä jostain tilattavissa, onko teillä tietoa? No joo, tuossa on tässä diassa näkyy nyt se linkki ainakin, mistä löytyy, että yleisesti ovat kyllä jaossa tuolla internetin ihmeellisessä maailmassa. Että eli Mannerheimin lastensuojeluliitto arkiliikuntaprojekti. Sillä löytyy ja siellä on nyt nimenomaan nämä, voin rohkeasti tässä ylpeästi sanoa, että minun taitavat, tenävät ja liikkuva perhe tutkijat Donna ja Arto olleet hyvin keskeisessä roolissa tekemässä näitä. Ja se on varmasti kaikkien etu ja hienoa, jos ne lähtee sieltä hyvään käyttöön. Kiitos. Enempää ei kysymyksiä Arjalle ja Artolle ollut. Ja jotenkin herää ajatus, että miten hienoa, että jokainen vanhempi voi olla lastaan liikuttava ja tukeva vanhempi sellaisena kuin itse on. Ja toisaalta se oma lapsi voi olla se liikuttava, se motivaattori siihen omaan aikuisen liikuntaan, eli tämä molempiin suuntiin tapahtuva vuorovaikutus ja motivointi, niin tosi kannustavaa ja varmasti laitetaan korvan taakse täällä webinaariosallistujien parissa. Oikeastaan samaa aihepiiriä lähdetään jatkamaan Jaana Karin kanssa, eli Kainuun ammattiopisto Vuokatti Sport Akademista liikkujatyypeistä ja perheiden liikunnasta. Olepa hyvä, Jaana.
Kiitos. Täältä ollaan linjoille päästy Kajaanista tosiaankin. Oikein mukavaa iltapäiväaloitusta kaikille. Minäpä jaan tästä esitystä. Noin. Ja vielä tuota diaesitykselle. No niin. Näkyykös nyt? Kyllä vaan näkyy. No niin. Joo, tosiaankin liikkujatyypit ja perheiden liikunta on tämän seuraavan pienen hetken aiheena meillä. Ja kun tuosta ilosta puhuttiin sopivasti äsken niin paljon, niin ajattelin, että aloitetaan tämä meidän yhteinen hetki tämmöisellä pienellä iloisella ajatuksella. Eli pyydän, että jokainen nyt ajattelisi yhden mukavan ajatuksen, ja se voi olla mennyttä, tulevaa tai tämänhetkistä. Ja jos siellä teillä on chatissa tilaa, niin mielellään haluaisin tietää, että mitkä asiat teillä on nyt iloa tuottaneet tässä ihan viime aikoina, niin saadaankohan 500 kertaa iloinen ajatus sinne. Ei tarvitse kirjoittaa kuin ajatuksen kohde. Jos sitten Susanne ja Katri voi näitä meille lopuksi vähän tiivistää, että minkälaisia iloisia ajatuksia, mistä aiheista me ollaan näitä ajateltu. Eli yksi iloinen ajatus. Mikä on tuottanut sinulle iloa nyt tässä? Mutta tosiaan, olen Jaana Kari ja tituleeraan itseäni nykyisin liikuntapedagogiksi. Työssäni olen tuolla Kainuun ammattiopistossa tällä hetkellä kehittäjän tehtävissä. Kehitän toisen asteen ammatillisia liikunta-alan koulutuksia, valmentajakoulutusta ja liikuntaneuvojakoulutusta. Ja minulla on itselläni 4 lasta, että on aika paljon kokemusta tästä perheliikunnasta jo kohta 18 vuoden ajalta, ja nuorimmainen on tällä hetkellä 3-vuotias. Eli todellakin perheessä on saatu liikkua ja perheliikunnan erilaisia tapoja kokeilla. Tänään pureudumme näihin väitöskirjatutkimuksessani esille tulleisiin liikkujatyyppeihin ja pääsette tunnistamaan itsenne, että mikähän liikkujatyyppi mahdatte olla vahvimmin, ja sitten mietimme myös sitä, että minkälaisia nämä eri liikkujatyypit on liikuntaan kasvattajina, miten eri liikkujatyypit toimivat siinä tilanteessa, kun pitäisi houkutella ja innostaa lasta liikkumaan. Sitten katsotaan vielä vähän tutkimukseni pohjalta, että mistä se liikunnallinen elämäntapa voisi lapsille karttua ja tarttua. Eli tiedossa on vähän tutkittua, koeteltua, käytännössä havaittua ja vähän pohdittua asiaa liikuntaan kasvattamisesta. Eli liikkujatyypit, nämä on tosiaan minun väitöskirjatutkimukseni, joka 2016 valmistui, niin tutkimustulos, ja nämä liikkujatyypit kertovat liikunnan maailmassa tai liikunnan kielellä siitä, mitä yksilö liikunnasta itselleen haluaa, mitä hän liikunnassa arvostaa, mitkä asiat hänelle on tärkeitä siinä liikuntatilanteessa, minkälaisissa liikuntatilanteissa yksilö viihtyy. Ja nämä liikkujatyypit on sillä tavalla armollinen asia, että nämä eivät mittaa liikunta-aktiivisuutta, eivätkä aseta liikkuja eriarvoiseen asemaan. Jokainen tyyppi voi olla paljon liikkuva tai vähän liikkuva. Nämä liikkujatyypit käytännössä olen huomannut, että voivat hieman muuttua elämän varrella, ja useimmat tunnistavat itsessään vähän erilaisiakin tyyppejä, että emme käytännön elämästä tietenkään ole yksi tyyppi. Mutta usein me pystymme tunnistamaan, että mikä tyyppi meissä vahvimmin on vallalla. Näissä liikkujatyypeissä se tärkein sanoma on se, että liikunta ei ole samaa kaikille. Me emme kaikki ole niitä tulosurheilijoita, niin kuin tuossa äskenkin tuli Arton ja Arjan esityksessä hyvin esiin, vaan haluamme liikunnasta erilaisia asioita.
No sitten voitaisiin lähteä vähän tutkimaan. Minä olen nyt tähän ottanut 7 liikkujatyypistä 4 sellaista keskeisintä, jotka voisivat auttaa teitä eteenpäin tässä liikunnallisen itsetuntemuksen ja samalla tämän liikuntakasvattajuuden kehittämisessä. Lähdetään liikkeelle uurastajatyypistä. Eli uurastajatyyppi on sellainen liikkuja, joka arvostaa semmoista ahkeraa liikkumista. Sitä, että suunnitellut liikuntakerrat tehdään ja saadaan tehtyä se, mitä on suunniteltu, ja mielellään vielä lasketaan niitä tuloksia, että kuinka monta kilometriä olen tälle vuodelle hiihtänyt, juossut, kuinka monta kertaa liikun viikossa. Ja tämä uurastajatyyppi tykkää muun muassa erilaisista liikunnallista rutiineista. Suorittaa mahdollisesti saman lenkin useamman kerran, sama liikuntarutiini joka viikko, ja se toteutuu varmasti, vaikka olisi jotakin esteitäkin, niin ne ylitetään. Voisi sanoa, että tämä uurastajatyyppi vaatii itseltään paljon ja toteuttaa sen, minkä on suunnitellut ja kalenterin laittanut. Ja motto on se, että paras harjoitus on, kun se on tehty. Eli olosuhteista 5 suunnitellut asiat toteutetaan. Pienet vastoinkäymiset eivät hidasta uurastajaa. Uurastaja ahkeroi liikunnan parissa ja liikunta antaa uurastajalle mahdollisuuden saavuttaa sillä ahkeruudella tyytyväisyys itseensä. Eli jos tunnistat itsestäsi sen, että et anna periksi, sinulla on liikunta kalenterissa, toteutat sen, minkä olet suunnitellut, nautit siitä, kun kilometrit karttuvat sinun kilometrilaskuriin, seuraat, kuinka monta askelta on päivässä tullut askelmittariin tai aktiivisuusmittariin, saatat olla tämä uurastajatyyppi. No, kilpailijatyyppi sitten arvioi tätä liikunnan hyödyllisyyttä. Hän ei viitsi turhaa työtä tehdä. Uurastaja tekee sen, minkä on suunnitellut, mutta kilpailija tekee sen, mistä on hyötyä. Ja kilpailijatyyppi, kun hänet tapaa ja kysyy häneltä, että minkälainen liikkuja sinä olet, niin hän mielellään muistelee omia urheilusaavutuksiaan. Eli tuloksia, miten on mennyt urheilun parissa. Ja kilpailijatyyppi on se tyyppi, joka mielellään vertaa omaa liikkumistaan toisiin liikkujiin ja kilpailee helposti myös itseään vastaan. Et jos kilpailijatyypillä on aktiivisuusranneke tai kello kädessä, mittari, hän haluaa saada sen askeltavoitteen päivässä täyteen. Se on kilpailu. Hän haluaa sen saada, voittaa sen kilpailun. Kilpailijatyyppi ottaa pelit ja leikit tosissaan, eikä hän mielellään osallistu sellaiseen liikkumiseen, jos hän tietää etukäteen, ettei hän ole siinä kovin hyvä. Kilpailijatyyppi nauttii sellaista liikunnasta, jossa hän voi kokea olevansa hyvä ja saada siitä joku palkinto. Se voi olla vaikka terveyshyöty, tai sitten se voi olla joku menestyminen, sijoitus, osallistuminen johonkin tapahtumaan. Joku tähtäin ja tavoite, joka sillä liikkumisella on. Eli jos olet tämän tyyppinen liikkuja, liikut mielellään tavoitteen eteen ja vertaat itseäsi muihin ja niin edelleen, niin voit olla kilpailija. No, elämysliikkuja on sitten tällainen herkkä aistija, ja hänelle tärkeää liikunnassa on se, että mille liikunta tuntuu. Jos uurastaja tekee treenin tai harjoituksen tai liikuntakerran, kun on suunnitellut, niin elämysliikkuja ajattelee sitä, että vaihdanpa suunnitelmaa. En menekään ulos lenkille, kun on huono sää, vaan menen vaikkapa sisäliikuntaa harrastamaan. Eli elämysliikkujilla on tärkeää se, mille liikunta tuntuu, ja hän tykkää siitä, että liikuntaan yhdistyy tämmöisiä elämyksellisiä elementtejä, kuten sosiaalista kokemista, uuden kokeilemista, oppimista, jännitystä, luonnon kokemista, itsensä ilmaisemista, musiikin tai liikkeen yhdistämistä ja niin edelleen. Ja elämysliikkuja tykkää myös tämmöisistä elämyksellisistä fyysisistä toiminnoista, voi tykätä, jossa tulee liikuntaa niin kuin huomaamattaan.
Elämysliikkujalle on tosi tärkeää tämä autonomia liikkumisessa. Hän ei mielellään tee asioita pakon edestä, koska ne tuntuvat ikäviltä. Ja elämysliikkujat ovat vaihteluhaluisia ja mukavuudenhaluisia. Se saattaa johtaa liikunnan epäsäännöllisyyteen. No, liikunnan kolhimat sitten on neljäs tyyppi, jonka haluan tässä esitellä. Ja liikunnan kolhima tunnistaa siitä, että hän pitää itseään. Hän on saanut liikunnallisen itsetunnon kolhuja ja hän pitää itseään vähän huonompana, heikompana liikkujana, joko fyysisesti tai taidollisesti. Ja tämä saattaa näkyä juurikin siinä asenteessa, että ei ole kovin innokas liikkuja. Mutta voi olla niin, että tällainen liikunnan kolhima on kehittynyt oikeinkin aktiiviseksi liikkujaksi, kun on löytänyt sen oman itselleen mieleisen liikuntamuodon. No, mistä nämä liikkujatyypit kertoo, mitä nämä oikeastaan ovat, niin tässä minun tutkimuksessa nämä tosiaankin löysin niin laajasta liikuntaoma-elämän kerrallisesta aineistosta tyypittelemällä tämmöistä laadullista aineistoa, mutta olen myöhemmin huomannut ja myöhemmin omassa tutkimuksessakin huomannut, että on kysymys aika pitkälti persoonallisuudesta ja se, että miten ihminen suhtautuu muihinkin asioihin, niin näkyy tässä liikkujatyypissä. Ja jos olette tehnyt DISC-analyysiä esimerkiksi tällaista persoonallisuustestiä, kevyttä, en tiedä tämän tieteellisyydestä, mutta olen huomannut, että kilpailijat ovat monesti tässä DISC-analyysissä punaisia, uurastajat sinisiä, elämysliikkujat vihreitä ja keltaisia. Ja näin arvelen, että tähän liikkujatyyppiin vaikuttaa sekä kasvatus että opitut tavat liikunnan parissa. Ainakin mitä kokemuksia olen saanut, kun olen keskustellut ihmisten kanssa näistä liikkujatyypeistä. Mutta sitten nyt kun sä ehkä olet tunnistanut siellä sen oman liikkujatyypin, mä en näe nyt chattia, en voi kysyä teiltä, että oletteko tunnistaneet, oletteko enemmän uurastajia, kilpailijoita vai elämysliikkujia vai kenties liikunnan kolhimia. Mutta toivottavasti olette tunnistaneet itsestänne jotakin ja tässä tulee vielä lisää vinkkejä siihen. Mut lähdetään katsomaan, että mitä se tarkoittaa, kun sä oot tietyn tyyppinen liikkuja itse. Mitä se tarkoittaa lapsen liikuntaan kasvatuksen näkökulmasta? No tässä vielä tyypin tunnistamisen apuja. Oletko sinä sellainen liikuntaan innostaja lasten kanssa, että sä haluat tarjota lapselle uusia elämyksiä ja kokemuksia, lähdet mielellään heittäydyt tilanteeseen ja nautit siitä, kun lapsi pääsee kokeilemaan uutta? Ja haluatko olla auttamassa ja tukemassa ja huolehtimassa, että lapsella on mukavaa siinä liikuntatilanteessa? Jos olet tällainen, saatat olla elämysliikkuja. No, haluatko sitten neuvoa lasta alkuun, antaa oikeat ohjeet, kertoa tarkalleen, mistä on kysymys, viedä lapsen kenties ammattilaisen opetukseen tai kannustaa tai palkita suorituksista, keräättekö yhdessä hiihtokilometrejä, lasketteko jotain muita liikuntasuorituksia. Jos näin on, saatat olla uurastaja. Tai sitten, jos olet vanhempi, joka haluaa nähdä sen lapsen oppivan ja kehittyvän ja haluat tarjota lapselle, viedä häntä kilpailuihin ja tarjota haasteita ja tämmöistä kilpailutyyppistä toimintaa, niin saatat olla hyvinkin kilpailijatyyppi. Ja tämän oman tutkimuksenikin perusteella ja myös käytännössä olen monta kertaa tämän havainnut ja ihmisten kanssa keskustellessa huomannut, että tämä liikkujatyyppi ohjaa tätä liikuntaan kasvattamista. Eli tuossa äsken kerroin noista tyypeistä ja kuinka he kenties suhtautuu tuohon lasten liikuttamiseen, niin tässä vielä lisää. Eli kilpailijan vanhempi on juurikin se, joka helposti lähtee pakottamaan lasta liikkumaan tai ainakin neuvoo ja ohjaa todella innokkaasti siihen, että miten tehtäisiin ja miten sitä kehitystä tapahtuisi. Eli hän innostaa lastaan urheilun pariin ja nimenomaan oikeaan urheiluun ja vähän siihen oikeaan harjoitteluun.
Aikuinen opettaa, kannustaa ja kehuu ja haluaa vimmatusti, että lapsi harjoittelisi, oppisi ja edistyisi näissä liikunta- ja urheilutaidoissaan. Mutta lapsi ei välttämättä tästä innostu. Tuossa tuli mielenkiintoisesti esiin, että jos Arjan ja Arton esityksessä, että jos lapsi on itse liikunnallisesti aktiivinen, hän saa sitä huomiota. Voisin kuvitella, että jos tämmöinen kilpailija vanhempi saa sellaisen innokkaan liikkuvan lapsen, niin siitä voi tulla niin kuin, alkaa se harjoittelu hyvinkin aikaisin, tämmöinen niin kuin kilpailullinen harjoittelu aikaisinkin sen lapsen kohdalla. Mutta jos lapsi onkin enemmän elämystyyppi ja vanhempi kilpailija, niin siinä voi tulla vähän mennä sukset ristiin. No, uurastaja vanhempi odottaa lapselta semmoista ahkeruutta ja palkitsee helposti niistä suorituksista. Elämysliikkuja vanhemman ominaisuuksia voi olla sitten taas se, että ne liikunnalliset rutiinit puuttuu, että ei mielellään välttämättä lauantai-aamuisin lähdetä liikkumaan, kun on mukava olla kotona. Tällainen ajatus minulla, tämä on oman kokemukseni perusteella syntynyt, että leikin ja nautin lapsen kanssa enemmän ja opetan vähemmän. Itse kilpailijatyyppinä, ainakin osittain kilpailijatyyppinä, olen saanut sen huomata, että lapset ei välttämättä sitä opettamisesta ja innostamisesta innostu, vaan nimenomaan siitä, mitä tässä oli Arton ja Arjankin esityksessä, että pitää leikkiä ja nauttia sitä liikuntatilanteesta, siitä se lapsi innostuu. No, tässä sitten muutamia vinkkejä. Toivon mukaan olet vähän tunnistanut itseäsi ja omaa liikkujatyyppiäsi, niin vinkkiä siihen, että miten eri tyypit voisivat lasta innostaa liikkumaan. No, kilpailijatyypille antaisin sellaisen vinkin tai ohjeen, että kaikki liikkuminen on yhtä arvokasta, ei pelkästään se, että tehdään sitä oikeaa urheilua, oikeita liikuntalajeja, vaan nimenomaan se leikkiminen ja lapsen kiinnostuksen kohteisiin mukaan meneminen, vaikka se ei olisi perinteistä urheilua tai liikuntaa. Mutta siinä voi tosiaan tapahtua paljon, paljon liikunnallista oppimista ja siinähän ne lapsen liikuntataidot sitten kehittyvät ja myöhemmin voi olla helpompi sitten lähteä ihan niihin oikeisiinkin urheiluharrastuksiin. No, uurastajalle sitten sanoisin, että aina sen liikunnan ja urheilun ei tarvitse olla suunniteltua. Eli voit aivan hyvin mennä myös sen fiiliksen mukaan toisinaan ja lasten kanssa näin täytyy tehdäkin, niin kuin siellä Arja näytti sitä luistelukuvaa, että aina ei lapsellakaan ole se innostus, niin vaikka te olisitte suunnitelleet sen luisteluhetken siihen iltapäivään, niin voi olla, että se ei olekaan hyvä hetki siihen, vaan ihan johonkin muuhun. Uurastaja vanhempi, anna periksi helpommin ja tehkää sitä, mikä sillä hetkellä innostaa. Sitten voisin uurastajan vanhemmalle antaa myös sellaisen vinkin, että tutkiskelkaa lapsen kanssa, mitä te koette, näette ja tunnette siellä liikkuessanne. Et pysähtykää myös aistimaan sitä liikuntaa ja liikunnan tuottamia tuntemuksia. Tässä minun aineistossa, tutkimusaineistossa oli nämä uurastajatyypit tunnisti paljolti siitä, että he eivät puhuneet mitään, minkäänlaisia adjektiiveja tai kuvailleet mitenkään liikkumistaan. Että siellä kerrottiin liikunnan määriä ja sitä, kuinka paljon oli harrastettu erilaista liikkumista ja mitä kaikkea niin kuin määrällisesti mitatusti. Se koko teksti 10-sivuiset oli nämä 10 A4-sivua pitkiä oli nämä liikuntaelämänkerrat, josta näitä tyyppejä etsin. Eli todellakin uurastaja vanhemmalle voisin antaa vinkkiä siihen, että tunnistelkaa sitä, mille se liikunta tuntuu. No, elämysliikkuja vanhemmalle sitten voisin kehottaa tätä, mikä tuli tosiaan edellisessäkin esityksessä, että lapsi tarvitsee niitä liikunnallisia rutiineja. Eli
on hyvä luoda sinne perheeseen liikunnallisia rutiineja vaikka eri viikonpäiville tätä yhteistä liikuntaa, että onko maanantai sitten uintipäivä ja joku päivä on ulkoilupäivä lajin mukaan tai kelin mukaan otetaan sitten sopivaa lajia ja niin edelleen. Ja pidän niistä kiinni, vaikka tuntuisi raskaalta ja olisi kehnokeliä, olisi mitä tahansa, niin ei muuta kuin rutiinista kiinni pitäminen. Tässä minulla itselläkin on ollut oppimista, mutta tämän oppii ja siitä nauttii kyllä sitten. No, liikunnan kolhimalle vinkiksi sitten se, että etsi ja löydä myönteisiä asioita liikunnan maailmasta. Ne voi olla terveyteen liittyviä, ne voi olla lapsen vuorovaikutustaitoihin, lapsen kehitykseen, lapsen liikunnallisten taitojen kehittymiseen, ihan mihin tahansa. Mitä ihanaa sä näet, kun sä liikut lapsen kanssa yhdessä. Tarkkaile sitä asennettasi, että se ei tulisi missään vaiheessa esille, että sinä et välttämättä itse niin paljon pidä liikunnasta. Se on haaste liikunnan kolhimalle. No, tämä on oikeastaan se keskeisin anti, jonka halusin tähän ottaa tähän esitykseen, ja tämä perustuu nyt siihen minun väitöskirja-aineistoon. Eli tässä väitöskirja-aineistossa oli myös tämmöisiä liikunnan suurkuluttajatyyppejä, joita en tässä erikseen esitellyt, mutta heidän teksteistään pystyy lukemaan sellaisen asian, että kuinka monella tavalla tämmöinen liikunnan suurkuluttaja, liikunnallisen elämäntavan erittäin hyvin sisäistänyt nuori on kiinnittynyt liikuntaan. Mitä kaikkia merkityksiä hän on saanut kokea ja sisäistää itselleen liikunnan, niin kuin, siihen liikuntaan kiinnittymisen menetelmänä. Ja nämä nyt tässä katsotaan sitten yhdessä läpi. Eli lapsen pitäisi oppia uurastamaan liikunnan parissa. Ihan kuin Arja sanoi, että aina se pakko ei ole hyvä, mutta joskus se on. Toisinaan lasta pitää kannustaa, että hän oppisi uurastamaan liikunnan parissa. Tekemään tämmöisiä, niin kuin, liikkumaan silloinkin, kun se ei heti ensisijaisesti tunnu mielekkäältä. Ehkä vaikka kävelemään jonkun tietyn matkan tai ja esimerkiksi koululiikunta, päiväkotiliikunta, päiväkotimatkaliikunta, koulumatkaliikunta, tällaiset on näitä, missä voi oppia tätä uurastamista. Lähdetään ja mennään, vaikka se ei aina tunnu niin kivalta. Uurastamista voi olla myös tämmöisen pitemmän liikuntasuorituksen tekeminen. Lähdetään pyöräretkelle, vaikka matka on vähän pitkä ja rasittava. Mutta kyllä se, että selvitään, otetaan evästä mukaan ja pidetään vaikka pieni tauko. Lapselle tulee iso pätevyyden kokemus, kun hän on selviytynyt sellaisesta retkestä. Anna lapselle mahdollisuuksia kokea liikunnallista pätevyyttä. Aina ei tarvitse olla oikeasta urheilusta, liikunnasta kysymys. Se voi olla ihan vaikka se, että kun lapsi hyppää sohvan reunalta sohvalle, niin se voi olla hänelle pätevyyden kokemus, kun hänelle kerrotaan, miten kivalta se hyppy näytti ja miten hienosti hän hyppäsi ja ponnisti ja lensi. Tai vaikka se, että miten lapsi on jaksanut kävellä kauppaan. Se on liikunnallisen pätevyyden kokemus, kun sitä ihmetellään, että miten jaksettiin kävellä tämä 1,5 kilometriä tai 2 kilometriä tai ajaa pyörällä 5 kilometriä tai 10 kilometriä. Eli tarjoa niitä pätevyyden kokemuksia. Kerro lapselle, miten hän on onnistunut liikunnassa. No, tämäkin oli jo edellisessä esityksessä. Eli anna lapselle mahdollisuus kokea liikunnan parissa yhteisöllisyyttä. Liikkukaa yhdessä. Anna hänen osallistua liikuntatilanteisiin, jossa on erilaisia liikkujia paikalla. Tunnistelkaa lapsen kanssa liikunnan kehoon tuomia tuntemuksia. Mille tämä liikunta tuntuu? Sitten jo aika pienellekin lapselle voi tuoda esiin liikunnan ja terveyden välistä yhteyttä. Mitenkä liikunta vaikuttaa lapsen terveyteen ja tukee hänen kasvuaan? Jo
puhumaan oppinut lapsi oppii ymmärtämään ja niin kuin mieltämään sen, että liikunta tuottaa minulle itselleni hyvää. Sitten huomatkaa liikunnan tarjoamat mahdollisuudet kokea luontoa ja ilmaista itseä. Lähtekää luontoretkelle, kuunnelkaa musiikkia, tanssikaa yhdessä. Löytäkää yhteys omaan kehoon, mille hengästyminen tuntuu ja niin edelleen. Mille tuntuu, kun lihakset lämpenevät. Sitten yksi tärkeä asia on tämä penkkiurheilu. Eli siihen liikuntakulttuuria voi seurata ja sen tärkeyttä voi tuoda esiin myös penkkiurheilemalla. Yhteinen penkkiurheiluhetki, se tuottaa lapselle sellaisen tunteen, että tämä on merkityksellinen tärkeä asia. Aikuinen on tästä oikeasti kiinnostunut. Ja viimeiseksi sitten vielä tuo, että anna lapsen opettaa sinua. Kääntäkää se kelkka toisinpäin, ei aina ylhäältä alaspäin, vaan useammin vielä alhaalta ylöspäin. Anna lapsen tuottaa liikuntaa sinulle ja neuvoa sinua ja sinulla ja päättää, anna lapsen päättää, mitä tehdään. Se on sitä autonomiaa ja se lisää sitä sisäistä motivaatiota liikkumiseen. Mutta tässä on nyt tosiaan 8 erilaista näkökulmaa, miten lapsen liikuntaan kiinnittymistä voisi tukea siellä arjessa. Ja nämä perustuvat tosiaan siihen väitöskirjatutkimukseni aineistoon. Sitten haluaisin tällaisen runon teille tuoda tähän esitykseen otin mukaan. Eli mitä me meidän lapset tuolla liikunnan maailmassa, meidän perheliikuntahetkissä, mitä he siellä kokevat ja saavat? Tämä on ruotsalaisen Söderbergin teoksesta Kyllikki Villa suomentanut. Kyllikki Villa on täältä Kajaanista kotoisin, niin se sopii erityisen hyvin tähän esitykseeni nyt. Mutta tosiaankin ihminen haluaa saada osakseen rakkautta, sen puutteessa ihailua, sen puutteessa pelkoa ja sen puutteessa inhoa ja halveksuntaa. Hän haluaa herättää toisissa ihmisissä jonkinlaista tunnetta. Sielu kavahtaa tyhjiötä ja haluaa kosketusta mihin hintaan hyvänsä. Ja nyt jos me ajatellaan tätä runon sanomaa, niin on helppo tietää, milloin lapsi saa liikuntatilanteessa kokea pelkoa. Se on juurikin se kurinalaisuus, käskyjen toteuttaminen, kehotusten toteuttaminen. Se, että hän saa toteuttaa aikuisen niin kuin määräämiä asioita, niin se täyttää hänellä ehkä pelon tai tämmöisen niin kuin kurinalaisuuden, kuuliaisuuden toteuttamista. No ihailuahan lapsi saa myöskin helposti liikuntatilanteessa, kun hän on taitava ja osaava. Hän saa osakseen ihailua. Mutta milloin lapsi saa osakseen liikuntatilanteessa rakkautta? Mitä lapsesi saa, kun hän liikkuu kanssasi? Ja milloin hän saa, millaisessa tilanteessa hän saa osakseen nimenomaan rakkautta? Tällaisen ajatuksen tai kysymyksen haluaisin teille esittää tähän. Ja minusta tuossa Arton ja Arjan esityksessä tuli monia asioita, jotka voisi ajatella, että ne on niitä rakkaudellisia kohtaamisia lapsen kanssa siinä liikuntatilanteessa. Tässä on nyt viimeinen diaani ja tässä on Niiskuneitin ajatus. Älä ajattele ikäviä asioita, se on minun mottoni. Niin, myönteisillä asioilla aina saadaan yleensä hyviä tuloksia. Mutta nyt mielellään näkisin niitä teidän ilahduttavia asioita ja mitkä asiat on ilahduttanut tätä porukkaa tänään.
Joo, eli tänne on tullut tänne chattiin näitä iloisia ajatuksia, monenlaisia. Eli täällä olisi tämmöistä kuin etäjumppaa, lapset ja sitten auringosta, keväästä ja valosta on tullut tosi paljon kommentteja. Ne on tuottanut iloa. Sitten on upeat kollegat, meidän koirat, viikon ryhmätyöskentelyt, terveyttä, sähköpyöräilyä ja kunnon talviolosuhteet. Kevättä ja luontoa tulee ainakin tosi monessa kommentissa. Lumikenkäilyä on kommentoitu, hyviä treenejä ja se, että on voinut pitää perheille järjestää liikuntaa, vaikka on ollut etänä. Lapset tuottaa iloa ja se, että on ollut paljon lunta tänä talvena. Hiihtäminen. Monenlaisia iloisia ajatuksia löytyy täältä meidän chatista. Kiitos. Mukava kuulla. Kyllä on tosi ihanaa, kun kevät ja valo tulee. Siitä on kyllä itsekin nauttinut jo pitkään. Oliko mitään kysymyksiä kenties? Ei ollut kysymyksiä, että on kommentoitu näitä liikkujatyyppikategorioita ja on kommentoitu, että hyvin on ilmeneviä kyllä nämä piirteet. Mukava kuulla. Kyllä niistä yleensä tunnistaa itsensä. Voi olla, että on useampaa tyyppiä, on semmoisia hyviä yhdistelmiäkin. Se ei haittaa mitään, se on vaan hyvä merkki. Ehkä tässä voisi semmoisen kysymyksen esittää, että voiko näissä tässä omassa liikkujatyypissä kehittyä, jos tunnistaa sen liikkujatyypin ja ei ole itsekään ihan tyytyväinen siihen, niin miten sitten voisi toimia? Kyllä voi, oma liikuntasuhdetta. Eli nämä liikkujatyypithän kertoo liikuntasuhteesta, siitä, että miten sinä olet kiinnittynyt liikuntaan ja mistä asioista sinä olet tottunut saamaan siitä niitä merkityksiä, jotka sinua innostaa liikkumaan. Ehdottomasti voi opetella ja oppia niin kuin lisäämään niitä merkityksiä, jotka liikunnassa on itselle tärkeitä. Esimerkiksi korostamalla terveyshyötyjä tai opetella uurastamaan, jos se on se hankala puoli. Tai sitten, jos sinä olet uurastaja, niin alat vaan nauttimaan enemmän niin kuin siitä liikunnasta ja vähän höllennät sitä kalenterikulttuuria ja niin edelleen. Eli ehdottomasti voi itselleen opettaa uusia tapoja suhtautua liikuntaan ja lisätä merkityksiä, jotka sinun liikunnan jolla kiinnityt liikuntaan. Kiitos paljon, Jaana. Ja ehkä tässä meille täällä webinaarin kuulijoina tärkeä viesti on myös pohtia näitä liikkujatyyppiä siinä omassa liikuttamistyössämme, että tunnistamme ne omat liikkujatyypit ja lähipiiristämme, mutta kun me järjestetään liikuntatoimintaa, tapahtumia, viestitään erilaisista mahdollisuuksista vaikka omalla paikkakunnalla, niin muistettaisiin tämä kirjo, joka meissä kaikissa on, ja luotaisiin semmoiset monipuoliset liikkumismahdollisuudet. Ehdottomasti näin. Kyllä. Kiitos kaikille. Kiitoksia, Jaana. Ja nyt me ollaan siinä kohtaa ohjelmaa, että meillä alkaisi 10 minuutin tauko, eli palaamme takaisin kello 13.30. Tapaamisin silloin. Tervetuloa takaisin. Seuraavaksi vuorossa on 3 esityksen potpuri. Perheiden innostamisesta yhteiseen liikuntaan. Ja esiintyjinä meillä on Anne Kuusisto Suomen Sydänliitosta ja Neuvokkaasta perheestä, Mirja Lehtonen ja Tiina Nieminen, jotka ovat terveydenhoitajia Päijät-Hämeen kuntayhtymässä, sekä Marja Kinnunen, tuki- ja liikunta-
elinliitto Tule ry:stä. Ja mielellään otetaan kysymyksiä vastaan näiden kolmen esityksen jälkeen sitten yhteisesti heille. Mutta Anne, ole hyvä. Kiitoksia. No nyt näkyy tänne ainakin. Kiitos edellisistä puheenvuoroista. Aivan mahtavia puheita on ollut ja oikein innostavia myöskin. Ja mä olen tosiaan Anne Kuusisto, Sydänliitosta neuvokasperhetoiminnasta. Ja katsotaan, saanko tämän esityksen täältä käyntiin. Noin. Näkyyköhän nyt? Kyllä näkyy. Hyvä. Ja tosiaan toimin itse tällä neuvokasperhetoiminnassa lapsiperheasiantuntijana ja erityisopettaja olen ja mindfulness-ohjaaja koulutukseltani. Ja kerron vähän tästä neuvokasperhenäkökulmasta, että miten me ollaan lähdetty perheliikuntaa lähestymään ja millaisia materiaaleja ollaan tuotettu. Mutta Jannalla oli tuossa hyvä ajatus äsken, kun hän pyysi teitä osallistujia kirjoittamaan sinne chattiin niitä ilahduttavia asioita, niin mä toivoisin teiltä kanssa, että kirjoittakaa sinne pikaviesteihin, niin jos teillä on jotain kokemuksia neuvokasperheeseen liittyen. Olisi kiva kuulla, että oletteko jotain käyttänyt tai onko joku teidän työssä ollut jo toimivaa. Hyvä. Mutta sitten mä aloitan ensin tässä ihan lyhyesti tätä neuvokasperheen ideologiaa avaamalla. Kaikille ei ehkä ole tuttua tämä meidän toiminta, niin me tosiaan ollaan osa Sydänliittoa. Ja Sydänliitto on paitsi potilasjärjestö, niin isosti myös kansanterveysjärjestö. Eli meillä on pitkä tällainen perinne tähän terveyden edistämisen työhön. Ja me puhutaan terveyteen liittyvistä taidoista. Eli nämä on meidän mielestä taitoja, joita niin kuin pitää opetella kaiken ikäisenä. Eli yhä edelleen aikuisenakin täytyy harjoitella näitä taitoja, jotka liittyy syömiseen, liikkumiseen, lepäämiseen, rauhoittumiseen. Sitten monenlaiseen arjenhallinnan juttuihin liittyviä taitoja. Ja sitten tuo keho, omaan kehoon suhtautumiseen. Ja me haluttaisiin, että lapsille muodostuisi tällainen käsitys ja kuva, että he oppisivat pitämään itseään arvokkaana ja hyvänä. Koska se on se sisäinen motivaatio siihen, että haluaa pitää hyvää huolta itsestään läpi elämään. Ja neuvokasperheen ytimessä oikeastaan on kaikista vahvimpana ja tärkeimpänä tämä hyvän näkemisen voima. Tämä on asia, minkä mä toivoisin tästä neuvokasperheen kohdalta jäävän teille mieleen, jos ette ole aikaisemmin meihin vielä törmännyt. Eli hyvän näkemisen silmälaseista me puhutaan. Et aina kun me tavataan perheitä tai me tavataan lapsia tai me tavataan ystäviä tai työtovereita, niin me pyrittäisiin näkemään sitä hyvää heissä. Eli se on tällainen supervoima, millä voi todella paljon vaikuttaa niin kuin sen ihmisen olemukseen ja haluun olla teidän kanssanne. Ja se, että kun me nähdään lapsessa esimerkiksi sitä hyvää, niin lapselle tulee vahvasti sellainen tunne, että toi aikuinen huomaa minussa hyvää ja se tykkää musta. Ja se lisää lapsen motivaatiota myöskin tehdä asioita. Eli tämmöinen kehuminen ja kannustaminen ja kiittäminen on tosi tärkeää, koska niin kuin tässä aikaisemmissakin puheenvuoroissa on jo tullut tätä, että se kaikki oppiminen tapahtuu niiden myönteisten tunteiden kautta ja niiden aikana. Ja se hyvän sanottaminen on se tie siihen. Ja sitten perheitä, kun ajattelee, niin myös sen vanhemman kohdalla tai aikuisen, joka me kohdataan, niin se, että me vahvistetaan sitä hyvää, mitä nähdään sen perheen toiminnassa. Sanotaan vanhemmalle, että voi, että hieno, kun te olette tehnyt tollasta, tai hienosti sä yritit ton lapsen kanssa. Niin se vahvistaa myös vanhemmassa sitä tunnetta, että mä teen oikein tätä mun vanhemmuutta. Ja vanhemmuus on kuitenkin aina niin herkkä asia sillä, että se aiheuttaa myös semmoista pähkäilyä välillä.
niin se tunne, että vanhempi tuntee tekevänsä oikean suuntaisesti asioita, niin on tosi tärkeä. Ja sitten se saa hänet taas tekemään enemmän ja yrittämään myöskin. Ja me halutaan kannustaa sellaiseen myönteiseen ilmapiiriin ja siihen yhdessä tekemiseen, mistä tuossa juuri Jaana hienosti puhukin, että se on se ehkä se kaikista tärkein asia, että tehdään yhdessä. Sitä kautta ne taidot vahvistuu ja tulee sellaista iloa ja innostumista asioihin. Ja neuvokasperheen liikuntajutuissa sitten tämmöisenä tausta-ajatuksena meidän materiaaleissa on se, että 5 minuuttiakin on parempi kuin ei mitään liikettä. Elikkä varsinkin ne perheet, joilla voimavarat on vähissä ja tuntuu, että arjessa on paljon haasteita ja se liikkuminen ei ehkä ole niin osa arkea, niin se, että me edes vähän tehdään siellä kotona jotain, niin sekin on parempi kuin ei mitään. Ja tästä ajatuksesta on syntynyt esimerkiksi meidän olohuonesirkus, joka on ehkä meidän sellaisia tutuimpia tuotteita. Sitten me kannustetaan kanssa kovasti tähän arkiliikkumiseen, mistä on tässä jo puhuttukin, eli juuri näiden välimatkojen kulkemiseen yhdessä. Ja juuri sillä tavalla, että jos se on esimerkiksi viikossa 1 matka, mikä kuljetaan kävellen tai pyöräillen lisää, niin siitä tulee kuukausitasolla jo paljon lisää liikettä. Ja toisaalta myös sitten haluaisin kannustaa vanhempia siihen, että siellä kotonakin mietitään, että mikä olisi sellaista aktiivista leikkimistä, mitä siellä kotona voisi tehdä. Missä saa vähän liikkua niin kuin vapaammin ja niin kuin ehkä vähän riehaantuakin ja sillä tavalla, että sallitaan lapselle myös siellä kotona sitä liikettä, jos ei aina jakseta lähteä sit ulos. Ja tästä ajatuksesta on syntynyt ne meidän videot, se videosarja Meillä saa leikkiä. No sitten tämä on kanssa tässä jo puheeksikin tullut asia, mutta me kanssa kovasti meidän materiaaleissa ja artikkeleissa perheille niin puhutaan siitä, että annetaan lasten loistaa ja olla meitä vanhempia parempia. Eli se lisää heidän iloa ja innostumistaan, kun he saa ollakin niitä hyviä ja vanhempi vähän ihmettelee, että miten sä ton teit, ootpa sä oppinut. Eli sillä on tärkeä merkitys sille lapsen liikuntailolle. Ja sitten myös tämä, että tarjoillaan tosiaan niitä monenlaisia kokemuksia. Että juuri noihin liikkujatyyppeihinkin nojaten, niin lapset motivoituu erilaisista asioista ja tosiaan saattaa olla hyvinkin erilaista kuin se, mistä minä itse vanhempana innostun. Ja se, että tarjoilee mahdollisimman monenlaista, niin sitten on todennäköisempää, että lapselle kehittyy sitten niitä sekä niitä kokemuksia ja taitoja ja sitten löytyy myös se, että mistä hän tässä hetkessä voisi saada sitä iloa ja pystyvyyden tunnetta. Ja jokainen vanhempi tosiaan voi olla hyvä liikuntakasvattaja. Tämä oli ihanasti tuossa Jaanan materiaalissa myöskin, että vaikka ei olisi itse kovin liikunnallinen, voi kannustaa ja kehua ja kuljettaa ja kustantaa ja miten nämä nyt kaikki meneekään. Ja toisaalta juuri katsoa lapsen kanssa liikuntaa ja tehdä yhdessä pieniä asioita. Ja vanhemmuus ei ole aina helppoa. Se on pitkä maraton matka, jossa itsekin oppii tässä matkan varrella. Siinä paljon toistoja tarvitaan, mutta kyllä se vanhemmuus on myös parasta, mitä maailmassa on. Sen melkein varmasti kaikki vanhemmat aina välillä sitten pystyy toteamaan. Ja lyhyesti sitten tässä näytän, olohuonesirkus tosiaan mainitsinkin, on 32 erilaista perheakrobatialiikettä helpommasta vaikeampiin. Siellä on helppoja Lontoon bussia, tällaisia, missä lapsi vaan kiipeää aikuisen selkään. Ja sitten on näitä vaikeampia, mikä tässäkin on, niin 2 laatikkoa liike. Ei tarvita välineitä ja tärkeintä tässäkin on se temppuilun ilo, mitä voi kotona tehdä. Tankataan samalla vähän sitä läheisyyttä. Se on juuri ehkä sitä rakkautta. Ja sitten nämä sopii aika hyvin myös semmoiseen iltavilliin ja hepuliin, kun lapsilla usein karkaa mopo käsistä silloin, kun pitäisikin ruveta rauhoittumaan ja mennä hammaspesulle. Niin esimerkiksi tekemällä 2 tämmöistä liikettä, niin saa lapsi tankattua sitä läheisyyttä ja purettua vielä energiaa. Ja sitten siitä tuleekin ehkä semmoinen kiva yhteinen.
Meillä saa leikkiä, videot tuossa mainitsin. Nämä on ollut aika tykättyjä sisältöjä, eli nämäkin on videoilla esitetty, että miten kotona voi tehdä sen temppuradan tai pelata ilmapallotennistä ihan sanomalehteen ja ilmapalloa käyttämällä. Patjatemput, lapset tykkää tehdä temppuja patjoilla. Kepparirata on tässä kuvassakin, eli miten on rakennettu olohuoneeseen rata keppihevosille. Hyppynaru, miten hypitään sisällä ja toisaalta sitten myös palloilua, että sählymailalla ja pehmeällä pallolla voi palloillakin. Ja kaikissa näissä tosiaan niin kuin meidän sisällöissä on se, että me ei puhuttaisi lasten kanssa, että joku asia on kauhean vaikeaa. Niin kuin joskus saattaa tulla aikuiselle se ajatus, että miten se onkin näin vaikeaa, vaan me mieluummin käännetään ne niiksi taidoiksi, mitä on paljon mukavampi sitten lapsen harjoitella. Harjoitellaan yhdessä jotain taitoa, mikä ei lapselle ehkä vielä onnistu. Vauvasirkusvideot on myöskin kivoja. Siellä saa vanhempi vähän liikettä ja vauva saa sitä ihanaa sellaista kutittelua ja hassuttelua. Siellä on pusupunneruksia ja vanha kunnon lakana keinu, josta isommatkin kyllä tykkää. Ja tällaisia liikkeitä, missä sitten niitä voi tehdä peili edessä tai muuten laittaa musiikkia soimaan. Ja vauva saa nauttia vanhemman kanssa semmoista isoista liikkeistä. Ja sopii myös taaperoikäisille. Sitten meillä on tämmöisiä metsävideoita, joita tuotettiin viime keväänä. Ja siellä on ideoita perheille myöskin siitä, että miten pienellä voi tehdä risumajan metsässä. Toki niin, että kerätään se sitten lopuksi sieltä kaikki pois, mutta ihan pienillä ideoilla voi tehdä tosiaan sellaisen jonkun oman perheen pesän sinne tai sitten lapsille semmoisen leikkimajan. Ötökkäpurkki-idea, että otetaan purkkeja mukaan, kun lähdetään luontoon ja kerätään ötököitä ja sitten vapautetaan ne lopuksi. Metsäparkour sopii oikein hyvin tähän kevääseenkin esimerkiksi, että kuljetaan niin, että lapsi saa näyttää mallia, miten kuljetaan ja sitten loikitaan tai mennään matalana tai millä tavalla siellä halutaan edetä. Kasvot metsässä on kiva valokuvaustehtävä metsässä, sopii vähän isompienkin kanssa. Etsitään, missä siellä on silmiä ja suita ja kuvataan niitä ja sitten tehdään itse samanlaisia ilmeitä. Ja toi luonnon aistiminen on siellä sitten sitä rauhoittumisen taitoa myöskin luonnossa. No sitten meidän uusin sisältö on tämmöinen trikkaustempu. Tämä on ihan mahtava, tämmöinen vähän isompien juttu. Me ollaan kuvattu 8 uutta videota, jossa esitellään tätä trikkausta. Se on uusi laji, joka yhdistelee akrobatiaa ja tällaisia potkuja ja breakdanssia. Ja nämä temput tosiaan ei ehkä ihan pienten kanssa onnistu, toki voi jäljitellä niitä. Ja siellä on hauskat nimet, nämä on tämmöisiä tornado kick ja möyryskuut ja niin edelleen. Ja ne ovat tosi näyttäviä ja pienellä harjoittelulla lapset oppii niin kuin näitä tekemään. Et näistä videoista on pojat varsinkin tykänneet, kun nämä muistuttaa vähän tämmöisiä peliliikkeitä. Ja näiden lisäksi meillä on siellä se eläinjouka, se on semmoista rauhallista kivaa. Videoita nekin. Pyöräilyvideoita ollaan tuotettu, miten opetetaan pyöräilyä ja pyöräilyleikkejä. Sitten pimeän ja märän ajan ulkoleikit ja eväsretket. Sieltä löytyy myöskin. Ja nyt mä jo ylitän vähän aikaani, mutta läsnäolotaidoista meillä on tosi paljon siellä myöskin, koska ollaan juuri tämän saman asian äärelle pysähdytty, että se suhde omaan kehoon on se tosi tärkeä juttu, että se suhde omaan kehoon tärkein taito tai tärkein suhde oikeastaan koko elämässä, että miten minä suhtaudun siihen omaan kehoon ja pidän siitä huolta, millaisia tuntemuksia siihen liittyy. Ja sen takia tämä niin kuin tämmöinen rauhoittumisen taito ja itsensä kuuntelun taito ja nämä mindfulness- ja rauhoittumisharjoitukset on meidän sivuilla vahvasti läsnä myöskin. Vielä loppuun ehkä tämä, että meillä on näitä tehtäviä siellä tulostettavissa ja käytettävissä ryhmissä ja perheiden kanssa, niin näitä suosittelen kyllä lasten ja vanhempien kanssa käyttämään. Varsinkin näitä vahvuussanoja, että lapset saisi oppia näitä, että missä he ovat hyviä.
täällä dioissa on vielä noita materiaaleja, mutta kiteytyksenä, että aina kun perheitä kohdataan, niin pysähdyttäisiin siihen hyvään, mikä on teidän perheen vahvuus ja ilonaihe, missä te olette hyviä. Ja kuullaan se, mitä he tuottaa ja kertoo. Ja sitten voi myöhemmin kysyä sitä, että onko joku, missä mä voisin teitä auttaa, tai mitä te kaipaisitte minulta. Mistä te haluaisitte innostua. Ja neuvokas perhe tosiaan näkyy vahvasti tuolla perheiden mukana somessa. Meitä kannattaa siellä seurata. Mutta kiitoksia. Sitten annan puheenvuoroni sinne Mirjalle ja Tiinalle. Oikein hyvää iltapäivää täältä Päijät-Hämeestä. Olen terveydenhoitaja Tiina Nieminen ja toimin täällä Lahden Nastolassani neuvolatyössä. Teen äitiysneuvola lastenneuvolatyötä. Ja olen Mirja Lehtonen ja toimin kouluterveydenhoitajana alakoululla. Ja meitä pyydettiin kertomaan teille kokemuksia liikuttava seikkailuryhmän pitämisestä. Liikuttava seikkailuryhmiä Lahdessa on pidetty vuodesta 2015 lähtien. Saadaanko me? Joo, kiitos. Ja meillä Mirjan kanssa on kokemus nyt viime keväältä, eli vuodesta 2020 ryhmän vetämisestä. Ja ennen ryhmän aloittamista niin tätä runkoa vielä tarkennettiin ja tehtiin paljon yksityiskohtaisemmaksi, että meidän oli kyllä helppo lähteä sitten tätä ensimmäistä kertaa tämmöistä liikuttavaa seikkailuryhmää pitämään. Meillä tiloina oli paikallinen koulu ja koulun pieni jumppasali ja jumppasalin viereinen luokka, missä oltiin, ja sekä hyödynnettiin myöskin koulun sitten pihalla olevia ulkoilutiloja. Ja tavoitteena liikuttava seikkailuryhmällä on aina löytää ryhmän avulla hyviä asioita ja hetkiä perheen arkeen ja saada tukea ja keinoja perheen arkisyömiseen ja yhteiseen liikkumiseen. Ja jakaa ruokailoa ja yhdessä liikkumisen hauskuutta toisten kanssa. Nyt seuraavaksi kerron vähän tapaamisten niin kuin rakenteesta. Ja kaikki tapaamiskerrat, eli 8 kertaa meillä oli tapaamiskertoja, ja kaikki tapaamiskerrat oli tavoitteellisia. Jokainen tapaamiskerta alkoi tämmöisellä yhteisellä liikuntahetkellä siellä pienessä jumppasalissa. Siellä oli vanhemmat ja lapset ja me ohjaajat kaikki yhdessä. Ja sen jälkeen lapset jatko liikkumista liikunnanohjaaja-opiskelijoiden kanssa ja aikuiset siirtyi sitten sinne luokkatilaan sitten meidän ohjaajien kanssa. Ja jokaisella kokoontumiskerralla niin käytiin läpi perheiden kuulumisia ja palattiin sitten sinne edellisen kerran aiheeseen ja miten perheen viikko on sujunut. Ja päivän aihetta käsiteltiin neuvokasperheen materiaalin avulla, eli ryhmässä hyödynnettiin neuvokasperheen materiaalia. Ja niin kuin meillä otsikkokin sanoi, niin ilon kautta yhdessä voimaantuen, eli punaisena lankana ryhmässä koko ajan oli tukea, että perheet sais tukea ja vinkkejä sinne perhearkeen. Ja perheet pystyi sitten valmistautumaan aina sinne seuraavaan tapaamiseen niin kaikkien kotitehtävien avulla. Ja jokainen tapaamiskerta aina lopetettiin niin, että lapset palasi sinne luokatilaan, eli sinne olivat yhdessä niiden vanhempien kanssa, ja siinä voitiin sitten kuulla niiden lasten myöskin kuulumisia, että mitä he on puuhannut, ja siinä huomattiin, että miten se lasten ilo tarttui myöskin niihin vanhempiin sitten jokaisella kerralla. Mirja jatkaa tästä. Eli käyn vielä tuota toimintamallia avaamaan hieman. Eli meillä oli 8,5 tunnin mittaista toimintakertaa. Meillä oli 7 perhettä mukana alusta loppuun asti, ja meidän ryhmässä oli 6-11-vuotiaita. Yleisesti
tämä ryhmätoimintamalli on suunnattu 6-10-vuotiaiden lasten perheille. Rekrytointi meillä tapahtuu jatkuvana rekrytointina vastaanotoilla sekä neuvolassa että kouluterveydenhuollossa. Meidän terveysjärjestelmässä on sellainen jonotus, mihin me aina sitten asetetaan perhe, jos perhe tästä innostuu. Ja noin kuukausi ennen kuin me toimintaa käynnisteltiin, niin soiteltiin perheille ja kyseltiin halukkuutta lähteä nyt tähän meidän yhteiseen liikuntaryhmään. Ja sitten perheille lähetettiin ohjelmat ja lisämateriaalit. Rekrytoinnissa se liikunta ja sen yhteisen iloisen tekemisen kautta lähdettiin sitä markkinoimaan. Ja meillä toimijoina tosiaan oli liikunnanohjaaja-opiskelijat Haaka-Helian Vierumäen yksiköstä. Terveydenhoitajat oli jokaisella tapaamisella mukana, ravitsemusterapeutti kahdella kerralla ja psykologi kerralla. Ja psykologin kerta oli toisena kertana, että siinä päästiin jo sitten ryhmäytymisen jälkeen pureutumaan siihen, että minkälaisia tunteita se ryhmään kutsuminen ja ryhmän aloittaminen oli lapsissa ja perheissä herättänyt. Ryhmätoiminnassa tosiaan oli näitä, mistä Tiina jo kertokin, paljon hyödynnettiin materiaalia ja sitten meillä oli oma suljettu Facebook-ryhmä ja sinne me pystyttiin jakamaan sitten vanhempien suostumuksella kuvia lasten touhuista ja sitten yhteenvetoja meidän puuhasteluista ja käsitellyistä asioista ja vanhemmat pystyivät siellä myös keskustelemaan keskenään. Kaksi yhteistä liikuntakertaa meillä toteutui niin, että ensin jumpparit lähtikin sitten aikuisten kanssa puoleksi tunniksi liikunta-aiheeseen keskusteluun ja me Tiinan kanssa sitten napattiin lapset mukaamme ja lähdettiin puuhaamaan lasten ehdottamien leikkien parissa. Ja sen jälkeen mentiin sitten yhdessä puuhaamaan ulos ja hyödynnettiin piha-aluetta, että säät suosi meitä. Meidän ryhmä ajoittui korona-ajan alkamiseen niin, että me saatiin sitten viimeinen kerta vedettyä viikko ennen kuin sitten koronasulku tuli. Ehdittiin päättää opittujen taitojen juhlaan, jossa vieraili taikuri ja nyyttäriperiaatteella sitten juhlistettiin meidän yhteistä taivalta. Seurantatapaaminen, mihin kaikki perheet olisi ollut innokkaita, niin jäi nyt sitten koronan alle. Ja sitten toimintamallin vahvuuksia seuraavassa diassa. Et tosiaan tämä selkeä aikataulutettu runko, missä oli työmenetelmät, tarvikkeet, toteuttajat kirjattu, niin se helpottaa ja madaltaa kynnystä aloittaa tätä ja ehkä lisää sitä toistettavuutta. Tässä 2020 ryhmässä haluttiin siirtää tietoisesti painopiste syömiseen ja liikuntaan liittyvien tunteiden ja oman liikunta- ja ruokasuhteen käsittelyssä. Ja tuossa aikaisemmassa esityksessä tämä liikunnan kolhimat kolahti meihin, että monta semmoista kokemusta siinä yhdessä jaettiin ja löydettiin sitten niitä mitkä voisivat olla perheille mieluisia tapoja liikkua. Ja kehopositiivisuuden näkökulmaa tuotiin myös esimerkiksi kehopositiivisuuspuun kautta. Ja syömiseen ja liikkumiseen liittyviä tunteita käsiteltiin esimerkiksi tunteiden tuulimyllyn kautta. Ja tämä tunteiden tuulimylly on myös neuvokkaan materiaalia. Koettiin sekä ohjaajina että koettiin, että perheetkin voimaantui siinä meidän yhteisillä kerroilla. Ja vertaistuen voima on ihan valtava. Et perheet jako niitä hankalia arjen tilanteita ja kertoi, että miten he on niissä tilanteissa pärjännyt ja mitä vinkkejä he on keksineet. Et moniammatillisuus, mitä meitäkin oli tässä iso porukka tekemässä, niin on melkoinen resurssointi, mutta se on mun mielestä semmoinen tosi iso voimavara ja mahdollistaa semmoisen perheiden monipuolisen kohtaamisen. Ja lasten liikunnan riemu todella tarttuu aikuisiin. Ja sitten viimeisessä diassa meillä on esimerkki liikunnanohjaajien yhdestä kerrasta. Vähän pienellä se on, mutta siinä on ne valitut leikit ja tavoitteet, mitä niillä tavoitellaan ja sitten näitä välineitä. Ja tämä on nyt toiselta kerralta ja siinä me koko porukka oltiin sitten yhteisissä leikeissä alussa ja se oli semmoinen hauska tutustumis ja lämmittelytapa. Ja viimeisenä me päätettiin se yhteinen kerta sitten olohuonesirkuksen parissa, että sieltä perheet valitsi itselleen sopivan liikkeen, jota siinä sitten päästiin testailemaan. Eli tässä nämä meidän
Dihat oli tällä kertaa ja lopuksi sitten voidaan vastailla kysymyksiin. Kiitos. Sitten sen kolmannen jälkeen. No niin. Näkyykö mun diat? Hyvin näkyy. Hieno juttu. Eli moi kaikille. Mä oon Marja Kinnunen, mä tuun Tule ry:stä. Ja tosiaan puhumassa perheiden elintavoista ja motivoitumisesta. On ollut ilo seurata tämän päivän puheenvuoroja. Kiva jatkaa. Tule ry tekee näyttöön perustuvaa kansanterveyden edistämistä, tuleterveyden edistämistä. Ja me jonkun verran koulutetaan myös ammattilaisia. Ja tämä on sitä mun ominta juttua, eli mä oon väitellyt itsesäätely motivaatiotekijöiden vaikutuksista elintapavalintoihin, joten oon ihan liekeissä, että pääsen tästä aiheesta puhumaan. Ja perinteisesti, kun me ollaan ajatellut, että miten me motivoidaan ihmisiä, niin se perinteinen tapahan on ollut se, että annetaan ihmisille tietoa. Liikunta suojaa elintapasairauksilta ja me annetaan liikkuvan aikuisen malli lapselle. Tulee ihmisenä tietenkin haluaisin, että siellä näkyisi myös se, että luuston kehittyminen tarvii liikuntaa. Ja varsinkin murrosikää lähestyessä on semmoinen aikaikkuna, mitä ei koskaan saa enää kiinni. Et se on todella tärkeää lapsen tuki- ja liikuntaelimistölle saada liikettä ja että liikkuvien lasten polvirusto on paksumpi myöhemmin. Mutta jos ihminen ei ole lainkaan kiinnostunut liikunnasta, niin aika harvahan lasta liikuttaa sen takia, että se ei saa 50-vuotiaana sydänkohtausta tai 60-vuotiaana rannemurtumaa. Mä nostin tähän Pilvikki Absetsin Hesarissa tässä ihan vähän aikaa sitten nostaman otsikon. Tehdään paljon Pilvikin kanssa yhteistyössä Tule ry:ssä siis, ja Pilvikki sanoo, että terveellisesti elävät ihmiset eivät joudu paljoakaan ponnistelemaan. Ja että kun me puhutaan elintavoista, me keskitytään aivan liikaa yksilöön. Meidän pitäisi puhua pienistä muutoksista. Ja se, mitä Pilvikki tarkoitti, on tämä. Käyttäytymistieteessä on hyvin selkeää semmoinen asia, että jos ympäristö ja rutiinit tukee liikkumista, se motivaation merkitys on itse asiassa aika vähäinen. Eli sitä vähemmän tarvitaan motivaatiota, mitä enemmän ympäristö painostaa meitä liikkumaan. Me tiedetään tutkimuksista, että ihmiset, jotka asuu viihtyisillä alueilla, jossa aktiivinen liikkuminen on helpoin tapa hoitaa työ- ja koulumatkat, on turvalliset, viihtyisät ympäristöt. Ihmiset liikkuu enemmän, ylläripylläri. Tai jos kouluun aina mennään kävellen, niin ei tule ehkä mieleen pyytää sitä autokyytiä sinne. Eli näihin asioihin huomion kiinnittäminen. Ja näitä tottumuksia ja tapoja voi luoda tietoisesti. Ja se tapahtuu niin käyttäytymistieteilijän näkökulmasta, että valitset teko, jonka koet hyödylliseksi, mutta joka ei vaadi pinnistelyä. Eli oikeastaan joku semmoinen juttu, joka on sulle itselle myös kiva juttu tehdä. Istuta teko aina samaan kontekstiin, fyysinen tai sosiaalinen ympäristö. Pohdit toiminnan laukaiseva ärsyke. Harjoittele noin 10 viikon ajan. Tähän ei ole selkeää tietoa. Se riippuu käyttäytymisestä, se riippuu ihmisestä, kauanko uuden tavan oppiminen vie. Joskus vähemmän, joskus kauemmin. Älä välitä repsahduksista. Meille etätyöläisille laita munakello soimaan ja tee taukojumppa. Selkäliiton taukojumppa muistutus esimerkiksi ja tee se. Meidän perhe päätti jossain vaiheessa, me tajuttiin, että meidän nuorempi lapsi nyt tarvitsee tukea uimaan oppisessa ja me lanseerattiin tämmöinen, että tiistaisin me mennään uimaan halliin. Ja sitten kun sitä tarpeeksi kauan tehtiin, niin pari vuotta me mentiin joka tiistai uimaan, mutta kiitos koronan ei ole nyt sitten vähän aikaa päästy. Eli käyttäytymistieteilijän näkökulma on tämä. Eli jos me halutaan, että ihminen muuttaa käyttäytymistään, niin kysymys ei ole pelkästään motivaatiosta. Pitää olla tietoja, pitää olla taitoja. Ja ne ihmiset, kenelle liikunta on aina ollut helppoa ja kivaa, niin ne tieto ja taidotkin tuntuu itsestään selviltä. Mutta me tiedetään tutkimuksesta, että itse asiassa aika moni kaipaa konkreettista tukea
johonkin taitoon, joka voi tuntua yksinkertaiselta, tai että miten mä lähtisin tätä tekemään. Ja sen takia tämmöiset neuvokasperhemateriaalit on ihan mielettömän hyviä perheliikunnan juttuihin. Ja sitten me tarvitaan se ympäristö ja se, missä se tapahtuu. Tällä hetkellä nivelsairaat ei ehkä, jos et sä pysty kävelemään, niin uimahalliin on vähän vaikea mennä, kun ne on kiinni. Ja sitten motivaatio. Moni on kuullut puhuttavan sisäinen motivaatio, ulkoinen motivaatio, ja että sisäisen motivaation kannattelemana me tehdään asioita pysyvämmin. Eli ulkoinen on sitä, että muut ajattelee, että mä oon huono vanhempi, jos en mä saa tätä perhettä liikkeelle. Tai sisäinen paine on se, että mä koen syyllisyyttä, jos lapset vaan makaa koko päivän kotona pelaamassa. Ja sitten toisaalta sisäinen motivaatio on se, että hei, tää on oikeasti kivaa. Me lähdetään tekemään sen takia, että me nautitaan itse siitä tekemisestä. Ja sitten tietenkin arvot. Mulle on tärkeää, että meidän perhe liikkuu ja mä haluan antaa sellaisen kodin, missä lapset oppii sen. Mutta näyttäkää mulle vanhempi, kenelle ei ole tärkeää, että meidän perhe voi hyvin ja on terve. Eli mä väitän, että tämä on meille vanhemmille hyvin yleinen ja universaali arvo. Sitten meillä on se todellisuus, missä me eletään. Eli vaikka toiselle se tuntuu tosi helpolle, että sitten vaan lähdetään ja sitten vaan tehdään. Mutta jos se jää siitä syystä tekemättä, että mä en jaksa, mä en pysty, niin sitten se on sitä todellisuutta. No miten sitten siinä vaiheessa, miten me voidaan auttaa siinä motivaation synnyssä? Ja täällä on tätä jo nostettu monen kertaan esiin. Huomaa pienetkin taidot ja tavat. Rakenna niiden päälle. Ja musta tuntuu, että ammattikasvattajat on itse asiassa niin kuin päiväkodissa ja kouluissa tosi hyviä tässä asiassa. Huomataan ne pienetkin taidot ja tavat ja rakennetaan niiden päälle. Käyttäytymistieteen näkökulmasta, kun me puhutaan ennaltaehkäisevästä käyttäytymisestä, mitä liikunta on, kannattaa kertoa lyhyen aikavälin hyödyistä. Eli kärjistetysti ei sydänkohtauksesta tai luunmurtumasta 40 vuoden päässä, vaan esimerkiksi tähän olen koonnut muutaman, miten liikunta on yhteydessä lapsen tai nuoren koulumenestykseen, toiminnan ohjaukseen, hyvään lukutauteen, taitoon tai hyvin matemaattisiin suorituksiin. Ja vielä välittömämmät hyödyt. Se, että se rauhoittaa mieltä, mieli kirkastuu. Jokainen, joka on saanut pelaavan teinin ulos hetkeksi, niin se, että miten se koko olemus niin kuin muuttuu siitä. Keskittymiskyky paranee ja se on kivaa. Niin näiden pohtiminen, että mitä se tarkoittaa meidän perheen kannalta, jos me nyt tässä tilanteessa käyttäydytään näin tai jätetään käyttäytymättä. Yksi tapa, tämä on vanhemmille työkalu, ei niinkään lapsille. Meidän sivulla suomentule.fi kautta helpompi tapa on, me ollaan kehitetty Pilvikki Upsetsin kanssa tämmöiset työvälineet eri elintapoihin, myös liikuntaan printattavat. Perustuu näihin asioihin, lähdetään löytämään omia vahvuuksia ja rakentamaan, miettimään, että mikä asia on, mitä mä voisin kokeilla ja sitten autetaan sen kokeilun rakentamisessa ja on mahdollisuus pohtia sitä arvojen ja nykytilanteen välistä ristiriitaa ja miten siitä pääsisi. Mä näytän vielä yhden jutun, eli mun kollega Gil Denhor tuolta Hollannista, niin hän oli tehnyt ensimmäisen tutkimuksen Human Biology -puolelta ja sitten hän teki väitöskirjaa terveyspsykologiasta. Ja Gil rupesi miettimään sitä, että ylipainoiset lapset on ehkä niin kuin hankalassa asemassa sillä tavalla, että he saa vähemmän onnistumisen kokemuksia liikunnasta. Ja sitten toisaalta, kun niitä onnistumisen kokemuksia ei tule, niin sitten se ei tee mieli liikkua. Ja sitten toisaalta se taas niin kuin ruokkii sitä ylipainoa. Tämä on tämmöinen kurja kehä. Ja hän rupesi miettimään, että voisiko sitä massaa käyttää jotenkin hyväksi. Ja siitä lähti tämmöinen Focus on Strength-tutkimus, mistä tuli hänen väitöskirjansa. Ja nämä nettisivut, sinne on koottu aika hyvin. Siellä löytyy myös englannin kielellä materiaalia. Oli tämmöisiä esimurrosikäisiä ja
moniammatillisesti suunniteltiin interventio, jonka opettajat sitten toteutti. Vartti viiva 30 minuuttia voimaharjoittelua liikuntatunnilla. Ne oli tämmöisiä, ei niin kuin punttien nostelua, vaan vaikka joku kärry, missä on tavaroita, ja sitten piti mennä rata, jossa työnnetään sen tyyppisiä harjoitteita. Sitten osa perustui motivoivaan haastatteluun, jossa tuettiin sitä autonomista motivaatiota. Ja sitten oli kehon koostumusmittaus ja päivittäinen askelmittaus. Vuoden jälkeen interventioryhmällä lähes kilon verran suurempi rasvatommassa ja interventioryhmällä 700 grammaa vähemmän rasvamassaa. Ikää tulee, liikuntaaktiivisuus laski molemmissa ryhmissä, mutta interventioryhmässä se laski vähemmän. Ei eroja siinä, kuinka liikkumattomia he oli, mutta kuitenkin hieman enemmän kohtalaista tai raskasta liikuntaa. Eli aika pienellä tämmöisellä panostuksella liikuntatunneilla tehtynä, niin saatiin siihen motivaatioon kohottamalla, niin saatiin muutoksia kehon koostumuksessa. Eli yhteenvetona, motivaatio on asia, jota meihin ei voi istuttaa tai kaataa ulkoa päin. Kun me halutaan kohottaa sitä, niin kannattaa keskittyä vahvuuksiin ja rakentaa niiden päälle. Suunnitelmat ja rutiinit ja tietenkin hyvä ympäristö auttaa tosi paljon. Mitä enemmän on rutiineja ja ympäristöä, sitä vähemmän tarvitaan motivaatiota. Hyvää ja mukavaa on helpompi lisätä kuin huonoa poistaa. Ja tämmöiset suuret pikaratkaisut ei yleensä kannata pitkällä, eli pienin askelin. Kiitoksia. Kiitoksia. Siellä on pikaviestejä lennellyt hurjaa tahtia, eli todella innostuneita ollaan kyllä oltu näistä esimerkkeistä, joita nyt on kuultu. Ja kysymyksiä on tullut muutama, niihin siellä pikaviesteillä on vastattukin. Meillä olisi ohjelmassa taukojumppa ja sen jälkeen vielä pieni tauko niin, että itse ohjelma jatkuu kello 14.20. Mutta nyt kukin siellä tahoillaan penkistä ylös ja Katri Nokian kaupungilta pistää meihin vähän liikettä. Ole hyvä. No niin, moikka vaan kaikille ja hyvää iltapäivää. Lähdetään sieltä taukojumppailemaan ensin ihan hartioiden nostolla liikkeelle, eli vuorotellen toista hartiaa nostat ylöspäin. Korvaa kohti nosto, pieni pito ylhäällä ja sitten lasku alas. Meillä on täällä studiossakin hienosti porukka jumppaamassa tuolla. Vielä kerta molemmille puolille. Sitten vielä molemmat hartiat yhtä aikaa. Pieni pito taas ylhäällä ja lasku alas. Se on hyvä aina välillä tehdä vähän taukojumppaa, kun näin etäaikana tulee istuttua ja oltua paljon paikoillaan, niin hyvä muistaa pienet taukojumpat. Ja vielä viimeinen nosto. Sitten voit nostaa kädet sinne harteille ja lähdetään tekemään sieltä melontaliikettä hartioilla kyynärpäillä. Iso laajaa liikettä pyörittelet sieltä kyynärpäillä. Sitten vaihdetaan suunta toiseen suuntaan. Vielä vaan iso laajaa liikettä kyynärpäillä. Ja viimeiset sieltä. Jatketaan vielä vesillä, otetaan soutuliike seuraavaksi, kädet sinne eteen suoraksi. Voit ottaa airoista kiinni ja veto taakse. Edessä pieni pyöristys yläselästä ja sitten siellä takana ojennat oikein sieltä selän suoraksi, kyynärpäät kunnolla taakse, läheltä kylkiä.
vielä viimeinen sieltä. Sitten otetaan vähän tasapainoilua seuraavaksi, eli lähdettäisiin tekemään varpaille nousua. Ja sieltä samalla voit lähteä nostaa käsiä ylös etukautta. Nouset varpaille, kantapäät irtoaa alustasta ja kädet nousee etukautta ylös. Voit rytmittää tähän myös hengityksen niin, että hengität sisään, kun nouset ylös ja ulos, kun lasket alas. Vielä muutama kerta omaan tahtiin. Ja viimeinen sieltä. Sitten voitaisiin kokeilla toista tasapainoliikettä. Voit nostaa ensin sieltä toisen jalan kantapään tänne nilkkaa vasten. Ja jos tässä pysyt helposti tasapainossa, niin voit lähteä haastaa ittees niin, että täältä hivutat tätä jalkaa ylöspäin sen verran, kun liikkuvuus antaa myöten. Ja siellä kokeilla yhdellä jalalla tasapainoilla. Helpottaa tasapainon pitämistä, kun sulla on joku kiintopiste edessä katsottuna, liikkumaton piste, missä katse pysyy koko ajan, niin sitten pysyy tasapaino helpommin. Ja itsellä ainakin helpottaa myös, että on kädet täällä sivulla. Sitten kokeillaan toiselle puolelle sama juttu. Ensin taas kantapään irrotus sieltä maasta pelkästään. Voi pysyä ihan tässä. Jos haluaa haastaa sieltä haastavampaa liikettä, niin hivuttaa sitten jalkaterää sieltä toista jalkaa pitkin ylöspäin. Hyvä. Sitten meillä olisi vähän aivojumppaa seuraavaksi. Eli toinen käsi tulisi tähän rinnalle niin, että sulla on sormet auki. Toinen käsi eteen, sormet nyrkissä. Ja tästä lähdet vaihtaa käsien paikkaa niin, että edessä on aina nyrkissä ja rinnalla on aina sormet auki. Edessä on aina nyrkissä ja rinnalla on aina sormet auki. Ei ole ihan niin helppo kuin ehkä saattaisi kuvitella, jo varsinkaan jos se ei ole ennen tehnyt tätä liikettä. Sitten jos sä haluat tähän haastetta, josta on tuttu sulle jo ennestään, niin voit ottaa tähän myös jalat mukaan. Eli silloin sulla tulisi hyppy tänne auki ja yhteen. Auki ja yhteen. Ja aina samalla kun hyppäät, niin samalla tulisi se käsien vaihto eteen ja rinnalle. Ja aina se rinnalla oleva käsi olisi auki ja edessä nyrkissä. Hyvä. Jees. Sitten meillä olisi vielä muutama venytys tähän loppuun, eli voit ottaa askeleen eteen toisella jalalla. Työnnät lantiota eteenpäin niin, että saat täällä lantion etuosassa lonkan koukistajassa venytystä tuntumaan. Sitten voidaan ottaa vielä kylkivenytystä siihen mukaan, eli saman puolen käsi, minkä jalka on takana, niin nousi sieltä ylös ja taivutus sinne sivulle päin. Ja sieltä vaihdetaan vielä toinen jalka eteen. Ensin sieltä lonkan koukista ja venytys, työnnät lantiota voimakkaasti eteenpäin. Ja sitten vielä kylkivenytys sinne mukaan. Hyvä. Otetaan loppuun vielä oikein kunnon ravistelut sieltä. Ja pyöräyttelet vielä hartiat kunnolla sitten taakse. Hyvä. Kiitoksia taukojumppaamisesta. Jatketaan 20 yli. Tervetuloa takaisin webinaari-iltapäivän kolmanteen osioon ja pääsemme perheliikunnan helmien pariin. Eli todella paljon perheliikuntaa toteutetaan ja nyt kuullaan esimerkkejä niin järjestöpuolelta, urheiluseuroista, kunnilta
kuin sitten ihan itse perheen isänkin kertomana. Ja ensimmäisenä täällä on Susanne. Ole hyvä. Heipä hei kaikille. Olen Susanne Blomqvist Suomen ladulta ja olen hankesuunnittelijana Seikkailevat perheet -hankkeessa ja Liikkuva perheohjelmassa. Ja tässä puheenvuorossa tosiaan kerron nyt muutamalla sanalla siitä, että miten Suomen ladussa on perheiden liikkumista ja perheliikuntaa edistetty tässä viime vuosina. Ja katsotaan, saanko mä dian vaihdettua. Sieltähän se tuli. Eli Suomen latuhan on valtakunnallinen ulkoilujärjestö, jossa on 184 jäsenyhdistystä ja noin 88 000 jäsentä. Ja meillä on visiona, että kaikki löytäisivät mielekkään tavan ulkoilla ja nauttia luonnosta. Ja toimintahan meillä aika pitkälti toteutuu meidän omien jäsenyhdistysten kautta, mutta toki tehdään myöskin paljon asioita, jotka ovat kaikille tarkoitettuja. Meillä on kampanjoita ja muita tapahtumia, mutta myös paljon vaikuttamistyötä ulkoilun edistämiseksi. Ja me edistetään kaikenikäisten ulkoilua ja liikunnallista elämäntapaa ihan ympäri vuoden, kaikkina vuoden aikoina. Perheliikunta ja sen edistäminen on ollut tosi tärkeä osa tämän järjestön toimintaa jo noin 20 vuoden ajan. Ja meillä perheliikunta ajatellaan hyvin laajasti. Eli se ei ole vain pienten lasten ja vanhempien yhteistä liikuntaa, vaan se kattaa niin isompien lasten kuin nuorten liikunnan aikuisten kanssa, mutta myös perhekäsitys on meillä laaja, eli se kattaa myöskin isovanhemmat, kummit, muut lapsille läheiset aikuiset. Tärkeää on se, että kyseessä on kaikkien eri-ikäisten yhteisestä liikunnasta, jossa myös aikuiset on aktiivisia. Ja ollaan myöskin aika vahvasti panostettu meidän viimevuotisissa perheliikunnan toimenpiteissä siitä, että se toiminnan suunnittelu olisi sinne vähän isompien lasten perheisiin. Ja nykyisin perheliikunta onkin aika lailla kaiken kattavaa ja läpileikkaavaa Suomen ladun toiminnassa. Paitsi että sitä edistetään meidän perustoiminnassa hyvinkin vahvasti, muun muassa tapahtumissa ja kampanjoissa, niin myös hankkeet ovat olleet vahvasti perheliikunnan edistäjänä. Meillä oli 3-vuotinen perheliikunnan kehittämishanke, joka päättyi vuonna 2019, ja siinä nimenomaan otettiin kohteeksi vähän isommat lapset ja heidän lähipiirinsä, ja etsittiin toimintamalleja siihen, että mitä kaikkea oikeastaan nyt lapset ja aikuiset voisivat ulkona ja luonnossa liikkuessaan tehdä. Niinpä sieltä löytyi toimintamalleja niin polkujuoksuun, melontaan, maastopyöräilyyn ja niin edelleen, mutta myöskin sitten haettiin niitä toimintamalleja vähän liikkuville perheille sillä tavalla, että se liikunta ei ole siellä kärkenä, vaan että se on se yhdessäolo ja hauskuus se kaikkein suurin tavoite, ja liikunta on siellä ollut meillä sitten vähän niin kuin piilotavoitteena. Niinpä meillä tuli toimintamalleiksi esimerkiksi luontobingo, hämärähommat, lautapelit tuollaisena pihapeleinä. Ja näihin kaikkiin pääsette tutustumaan meidän perheliikunnan sivuilla, eli se kaikki materiaali, mitä tuon hankkeen aikana tehtiin, niin on vapaasti käytettävissä ja kaikkien hyödynnettävissä. Tällä hetkellä meillä on 2 perheliikunnan hanketta, josta toinen on Folkhälsanin kanssa yhteishanke, josta kuulette tuossa heti minun esityksen jälkeen, ja toinen on Seikkailevat perheet-hanke, jonka hankesuunnittelijana siis toimin. Seikkailevat perheet-hankkeessa tavoitteena on ollut luoda sellainen uusi toimintamalli noin alle 10-vuotiaiden lasten perheille. Ja siinä on nimenomaan tämä aikuisten ja lasten yhteinen hauska ulkoilu ja kiireetön yhdessäolo omassa lähiympäristössä. Ja ajatuksena tässä on se, että toimintaa pyörittää uudet vapaaehtoiset, jotka ovat niitä lasten vanhempia tai lasten isovanhempia tai muita läheisiä aikuisia, jotka nimetään sitten seikkailupäälliköiksi. Ja nämä seikkailupäälliköt oman lapsensa kanssa sitten ottavat siihen muutaman perheen mukaan, ja sitten tehdään asioita yhdessä. Yhdellä kerralla se voi olla frisbeegolfia, toisella kerralla eväsretki metsään, kolmannella pihapelejä, ihan mitä ne perheet sitten itse siinä keksivätkään tehdä. Ja tämä on myöskin ajateltu nykyajan kiireisiä vanhempia ja perheitä varten, että tässä toimintamallissa se on, että nämä perheet, jotka muodostavat niin sanotun heimon, kokoontuvat 5 kertaa. Eli kukaan uusi ohjaaja tai
seikkailupäällikkö ei sitten koe, että joutuisi nyt sitoutumaan sitten vaikka vuodeksi joka ikinen tiistai-ilta kello 18, vaan tähän pystyy sitten kiireisemmätkin aikuiset sitoutumaan, kun se on se lyhyt viiden kerran kokonaisuus. Ja toiminnan tukena sitten meillä toimii meidän jäsenyhdistysten tukihenkilöt, eli nykyiset aktiivit. He ovat seikkailukummeina, jotka siis auttavat siinä toiminnassa alkuun ja seurailevat ja ovat kiinnostuneita siitä toiminnasta, mutta muuten nämä niin sanotut heimot toimii sitten itsenäisesti. Ja tämän seikkailevat perheet hankkeen ajan tämä toiminta on osa meidän jäsenyhdistysten toimintaa, mutta hankkeen jälkeen tämä toimintamalli on siis myös muiden hyödynnettävissä. Ja nyt varsinkin tämän poikkeustilan aikana, kun ryhmien muodostaminen ei ole ollut oikein mahdollista, niin ollaan sitten luotu myös tämmöinen seikkailevat perheet Facebook-ryhmä, johon kuka tahansa saa liittyä. Ja siellä kannustetaan sitten erityisesti perheitä semmoiseen omaehtoiseen liikuntaan. Siellä jaetaan vinkkejä ihan ympärivuotiseen ulkoiluun ja semmoiseen hauskaan yhdessäoloon, että siitä niin kuin ulkoilusta ehkä löydettäisiin uusia näkökulmia ja nähtäisiin se oma lähiluontokin sitten uusin silmin. Mutta tosiaan tähän sekä näihin perheliikunnan toimintamalleihin että tähän seikkailevat perheet -hankkeeseen pääsee tutustumaan Suomen Ladun sivuilla. Ottakaa ihmeessä tarkemmin selvää. Kiitoksia. Ja sitten luovutankin puheenvuoron Neijalle. Kiitos, Susa. Kuuluukohan täältä? Ja aivan mahtavaa. Olen saanut olla tässä iltapäivässä mukana. Hienoja puheenvuoroja. Mä tuun täältä Folkhälsanilta ja me vietetään itse asiassa tänään meidän 100-vuotispäiväämme. Ja tämän esityksen mä tuun kuitenkin pitämään ruotsiksi, mutta te saatte näitä slaideja seurata suomeksi tässä mukana koko ajan. Mutta aloitetaanpa, katsotaan saadaanko me täältä oikea esitys esille. Nyt varmaan näkyy kaikille myös. Alltså jag är Neija Törnvall från Folkhälsan och många känner säkert till Folkhälsan också som en sån här allmännyttig social- och hälsovårdsorganisation och jobbar ju på en bred plan med både hälsa och livskvalitet i centrum. Och som sagt, som ni ser här i bakgrunden säkert också, så att det är 100 år som vi firar precis idag. Och på Folkhälsan så jobbar vi mot familjer och speciellt med den här motionsbiten med ett projekt som heter Naturkraft för familjer. Och det är ett treårigt STEA-finansierat projekt och som ni hörde här tidigare redan så har vi Suomen Latu som en av våra främsta samarbetspartner. Vi jobbar då med så här kravlösa stunder som vi vill ge åt familjer i naturen. Så det är naturen som är forum för de här stunderna för rörelse, för återhämtning, för den där familjedynamiken, men också för naturkontakten. Och vi har hört jättefint här under dagens lopp kring forskningsresultat, hur den här rörelsen och rörelsen tillsammans i familjen är hemskt gynnsamt. Och varför vi har just valt naturen som det där forumet är för att där får vi ännu mer hälsoeffekter för oss då vi rör oss där. Och förutom det här med rörelse, återhämtning och annat som vi får så känner vi ju till med både hur naturen stärker vårt immunförsvar och hur det stöder då just barns utveckling på olika sätt som vi har då hört här idag också mycket. Men mycket kring den där helheten egentligen, så att det är en helhetsbetoning. Vår verksamhet egentligen går ut på lite olika former. Vi har förra året så har vi mött cirka 200 familjer, ungefär 2000 personer i de här olika verksamheterna. Och corona har ju påverkat ganska mycket på hur vi har fått kanske tänka om och ställa om verksamheten, vilket inte alltid har varit, det har varit riktigt en positiv grej också. Så därför har vi
kommit fram till, eller vi har hållit på med ganska mycket med så här helt självständiga aktivitetsstigar som våra frivilliga och föreningar har lagt upp och vi också här anställda på folkhälsan. Och då är det ju mycket kring som vi börjar med gruppverksamhet, att vi har så här naturträffar ute i naturen tillsammans med familjer. Så att vi har en frivillig som leder de här gruppträffarna enligt då familjernas behov, lite beroende på vilket ställe det är, så att det är så nära som möjligt familje. På Suomen Latu så har de tagit in kvällsmålsutflykter. Och där vet vi också att den här matstunden som ni ser här på bilden, så den här matstunden är hemskt viktig då vi talar om de här naturträffarna för familjer, så att den är liksom alltid inbakad där. Och då passar också den här kvällsmålsutflykten ganska bra med. Men vi har då helt ett koncept, en struktur som stöder de här träffarna. Och där kan man läsa lite mer närmare hur det går till, hur man kan ta del av det här. Sen har vi också familjekaféer som har tagit den här verksamhetsformen in i sin verksamhet. Så att istället för att träffas inomhus och ha sin familjekaféträff, så då kan man flytta den helt och hållet ut. Och då har den där verksamheten ute och röra på sig på samma gång och få de där hälsoeffekterna från naturen på det sättet. Och nu har det också varit mycket med sådana här pop-up-evenemang som vi har ordnat mycket i samarbete med föreningar och frivilliga och andra aktörer. Det senaste helt har varit nu under sportlovstider, så har vi haft mycket islott och snölabyrinter som har byggts runt omkring i samarbete. Och det är ett ganska bra exempel på att hur man kan delta så där coronavänligt också med att beakta de här distanserna till andra personer där ute, men ändå vara med om något socialt och något gemensamt, att man blir inte ensam om det, utan man bygger tillsammans någonting som blir där. Och då har vi också hållit på mycket med skolningar, både sådana här virtuella skolningar och närträffar då när det är möjligt. Det är inplanerat igen, vi får se hur det går nu med läge. Och där är det också både sådana här skolningar för inspiratörer som det är våra frivilliga som leder verksamhet, men lite bredare än så går det också mot studerande och andra grupper. Och så har vi också sådana här olika virtuella träffar för alla intresserade som vill vara med om det här. Dessutom har vi byggt upp på Moodle också att det finns en helt sådan liksom nätbaserad kurs som du kan gå, så att du kan ta den helt på din egen tid, och den är helt öppen för alla. Och materialen har vi också en bred, både det här vårt koncept som vi har på vår webbsida, men mycket också sådana här inspirationsmaterial till aktiviteter som allt finns också tillgängligt, och mycket av det finns på två språk, både på finska och svenska. Och det här projektet så är forskningsbaserat, så att vi har beaktat forskningen som har gjorts tidigare i att hur vi har byggt upp konceptet, hur vi bygger upp våra aktiviteter och på vilket sätt vi kan stödja både de frivilliga som leder den här verksamheten, men också familjer. Vad har de för hinder egentligen? Hur kan vi stödja för att komma över de där hindren? Och då har vi gjort också en sån här förhandsundersökning här i början, eller en enkät som tog fasta på de här punkterna. Och från dem så har det nu, är det på gång så här artiklar också som har använts, alltså det material som har samlats in här i början bland annat. Då det är alltså en del av det material som kommer till de här artiklarna som antagligen kommer att publiceras här helt inom kort också. Men ofta om vi tar så där snabbt om hindren, så handlar det ju mycket nu för tiden om tid. Och då tänker vi också att
att det är mycket kring de där attityderna som man måste komma åt. Att hur man förhåller sig, hur man uppskattar den där tiden tillsammans, det är inte bort från någonting, utan du just bygger upp den där familjerelationen, den där samhörigheten till varandra och också det där välmående sen kring det. Men i det här i de här forskningarna så har det också kommit fram att det är vissa så här socioekonomiska faktorer som påverkar, som är helt bra att ha i tankarna då man tänker på fortsättning igen. Och mycket kring positiv psykologi också som finns här med i vårt koncept helt och hållet och våra aktiviteter. Hoppar vi lite vidare. Konceptet så är med andra ord ganska mångsidigt. Det kan tillämpas till många olika verksamheter, både till ledd verksamhet eller till självständiga som vi just redan såg lite. Det tar mycket fasta vid delaktigheten som vi har med familjerna som deltar i verksamheten som får komma, eller som vi funderar tillsammans med att vad vill de göra, var vill de göra, när vill de göra det, så att vi egentligen skräddarsyr det lite där på den ort som verksamheten är, men också mot de där frivilliga de där aktörerna som vi har med oss, att på vilka sätt vi kan stödja dem på bästa sätt, att vad har de för behov i det här. Materialet, eller det som är liksom verktygsback egentligen för olika aktörer som man kan använda sig som stöd då man sätter igång sån här verksamhet eller om man vill utnyttja liknande verksamhet i sin förening eller i sin organisation. Och material finns det nu redan ganska mycket på vår webbsida som syns här också på bilden. Det kommer hela tiden till med jämna mellanrum. Där finns nu mycket sånt som inspirerar med lite naturdetektiv och naturäventyruppgifter med lekar, med olika sagostigar. Och där har vi också nytt material på kommande beträffande den där matstunden med lite tips om lätta tips. Alltså det här är nu, vi är ute efter att sänka trösklar mycket för familjer, så det ska vara enkelt att komma med, det ska vara enkelt att ta åt sig de aktiviteter som vi håller på med och när du en gång har varit med så kan du också föra med dig det till din egen vardag. Det blir inte liksom enbart på de här träffarna eller vid evenemang som du deltar. Som sagt, lite inspiration kring vad du kan packa med dig i matsäcken när du går ut på utfärder. Vi har sagor tillsammans med bokklubben som vi håller på just att utveckla. Den första kommer här under våren. Och så har vi också ett material som ni ser här som heter Utesalar. Som är ett samarbetsmaterial som vi har jobbat tillsammans med Allergi- och Astmaförbundet och Suomen Latu när vi har deltagit i en sån här Citralab-utbildning här under hösten. Och det är ett helt materialkoncept också där du ska se den där närmiljön med nya ögon. Du ska se olika, det är uppbyggt med olika rum i din närmiljö. Var ser du din lekplats, var ser du din träningssal eller ateljé eller laboratorium eller bara vardagsrum eller matplats. Men det kommer att komma också nu under våren bredare sen på alla våra webbsidor. Och så har vi våra somekanaler också som tipsar riktigt hela tiden om det ena med det andra. Där finns tips på platser, på aktiviteter, små videosnuttar som öppnar upp hur du kan göra saker. Så det är inte enbart föreningar och kommuner och städer och frivilliga som kan ta del av det här, utan det är helt gemene man så att familjer kan ta del av det här materialet och bli inspirerade och gå ut. Och om ni vill ha mer info, besök gärna vår webbsida. Och vi som projektledare på Folkhälsan så har jag Annika Wiklund Engblom i Österbotten och jag är här i södra Finland och så har vi Anna Antonen på Suomen Latu. Så med oss, eller ni får gärna vara i kontakt med oss om ni har frågor. Tack för min del. Och då tror jag att jag avslutar här. Oj.
önskar en riktigt god fortsättning på eftermiddagen med inspirerande stunder. Jag tror det är Marco som får fortsätta här. Ole hyvä vaan, Marko. Perheliikunnan helmiä laji- ja urheiluseura puolelta. Onko meillä pieni tekninen haaste? Ääni ei kuulu. Kuuluuko ääni? No nyt kuuluu. Hyvä Marko. Tervetuloa langoille. Ongelma ratkaistu. Joo. Tervehdys ja hyvää iltapäivää kaikille. Mä olen Viitasen Marko Olympiakomiteasta ja lasten ja nuorten liikunnan ja urheilun kehitystehtävissä siellä. Ja tässä mun osiossani tuodaan esille perheliikunnan helmiä ja enemmän lajien ja urheiluseurojen näkökulmasta. Itse asun täällä Nurmijärven Klaukkalassa ja mulla on kaksi teinityttöä täällä ja tytöt muistelee vieläkin sitä, kun maanantaisin hain heidät päiväkodista ja mentiin uimaan. Eli toivon, että lapset ja nuoret saavat hyviä muistoja tästä perheliikunnasta ja siitä, että lapset ja vanhemmat yhdessä ovat liikkuneet ja mekin sitten halutaan sitä osaltamme edistää. Aika on myös sillä tavalla tässä muuttunut vuosien saatossa, että itse sai elää sen lapsuuden nuoruuden, kun tosiaan vanhemmat sai hakea meidät sisälle välillä syömään pihapeleistä ja leikeistä. Oli hienoja talvia ja pelattiin lähikaukalolla ja liikuttiin paljon luonnossa. Silloin ei vanhemmat ollut ihan yhtä paljon mukana kuin ehkä tänä päivänä edistämässä lasten ja nuorten liikkumista. Myöskään silloin ei ollut internettiä, ei ollut vielä vallannut maailmaa, vaan muistan opiskeluaikoina Jyväskylässä, kun yliopistollakin, niin nettiä otettiin enemmän käyttöön. Ja sen netin myötä ja tuon kännykän myötä, niin meillä on tullut myös haasteita, joita voitaisiin sitten myös tällä perheliikkumisella, liikkuvalla perheellä yhdessä ratkoa. Ja itse näen, että on tosi tärkeä juttu, että saataisiin vanhemmat ja lapset ja nuoret yhdessä liikkumaan. Meidän lajiliitot ja meidän seurat, mä oon poiminut tähän muutamia esimerkkejä. Lajit antoivat näitä lähettivät ja koostettiin niistä. Ja tässä on esimerkkinä nyt painiliitolla on tämmöinen homma kuin nallepaini pienille lapsille. Ja jos tässä näkyisi toi video, niin voisin laittaa sen hetkeksi näkyviin. Siinä näkyy pikkusen nallepaini-esimerkkiä ja tässä varmaan tulee tämä viesti on, että sylin täydeltä toimintaa, niin tässä, tämän tyyppisessä liikunnassa niin on tosi paljon sitä, että voi lapsi ja vanhempi yhdessä vähän painia ja harrastaa liikuntaa ja tässä tulee aika paljon sitä läheisyyden tunnelmaa. Sitten kun mennään yleisurheilun esimerkkeihin, niin siellä korostuu näissä yleisurheiluesimerkkeissä perusliikuntataitojen kehittäminen ja yleisurheiluseuroilla on aika monenlaisia erilaisia toimintamalleja, on vekarajumppaa ja on perheliikuntaleikkikoulua, joissa sitten näitä perusliikuntataitoja yhdessä kehitetään. Ja sitten on nämä seurakisakonsepti, jossa sitten vähän jo siihen kilpailullisempaan toimintaan tulevat perheet, niin pääsevät niin kuin lapset ja vanhemmat yhdessä siihen juttuun mukaan ja vanhempien rooli on sitten monille lapsille aika tärkeä, kun on sellaista vähän jännitystäkin siihen, että on isoja tapahtumia ja siellä vähän kisaillaan. Judo esimerkissä,
voisin tuoda ja korostaa esille sitten tätä liikkumisen riemua. Ja myöskin sitten täällä ollaan judokulttuurissa, niin on aika selkeästi siinä lajikulttuurissa opetellaan, että miten siinä ryhmässä ollaan ja huomioidaan toisia. Ja se sellainen erittäin niin kuin kunnioittava toimintakulttuuri, toisia kunnioittava toimintakulttuuri korostuu. Sitten kun mennään jalkapallon esimerkkiin, jalkapallo on tällainen perheputiskonsepti ja siellä on koulutus videot ohjaajille. Tämä on aika suosittua ollut jalkapallon parissa, että siellä kun kiertelin niissä eri seurojen nettisivuilla, niin aika monessa kohdassa luki jopa, että täynnä. Eli selkeästi nyt on aika suosittua tämä perheiden ja lasten ja vanhempien yhteinen liikkuminen, jossa sitten aika monipuolista liikuntaa ja ilman suorituspaineita halutaan tässä pienten lasten toiminnassa edistää. Kun mennään Voimisteluliiton perheliikuntaesimerkkiin vähän tutustumaan, niin heillä on myös tällainen perhekym-toimintamalli, joka on siis selkeä konsepti, jossa on oppaat tämän toiminnan järjestäjille, on hyvää materiaalia, erilaisia liikuntaliikkeisiin liittyviä kortteja. Ja tässähän tulee paljon sen tyyppisiä liikkeitä, mitä voi sitten kotona sisälläkin tehdä. Eli kun olet käynyt perhekym-toiminnassa mukana ja saanut sieltä vinkkejä, niin vanhemmat ja lapset voivat sitten kotona näitä jatkaa. Ja tässä Voimisteluliiton esimerkissä, niin kun saatte nämä aineistot, niin kannattaa käydä katsomassa myös tuo ikilapsijumppa ulkona, koska siinä on ihan mahtava fiilis, kun isovanhemmat liikkuvat lastensa kanssa tai lastenlastensa kanssa ja aivan mahtava tunnelma. Eli myös tämä näkökulma on hienosti huomioitu. Special Olympics perheliikuntaesimerkeissä halutaan tukea kehitysvammaisten lasten ja nuorten liikkumista. Ja siellä tämä yhteisöllisyys ja yhdessä tekeminen korostuu. Ja Special Olympics-toimintamallissa halutaan näiden niin kuin, kehitysvammaisten omien ryhmien lisäksi edesauttaa sitä, että syntyisi näitä toimintaryhmiä, joissa sitten jonkinlaisen kehitysvamman omaava lapsi tai nuori niin voisi olla ihan tavallisessa ryhmässä sopivasti avustettuna mukana. Ja muun muassa Raisio Ryhti on tästä yksi esimerkki, joka on saanut tämän homman hyvin onnistumaan. Ja uinti vesiympäristönä on monesti sellainen, missä lasten ja vanhempien on niin kuin ihan turvallisuussyistäkin tärkeä tutustua siihen vesielementtiin yhdessä. Ja muun muassa Sukeltajaliitolla on tämmöinen kuuttitoiminta, johon on rakennettu sisään perheiden yhteinen liikkuminen ja siellä on sitten muutamia seuroja, muun muassa Turun suunnalla Apoa Aquanauts ja sitten toi sukellusseura Simppu on muistaakseni Salon suunnalta. Olympiakomitealla on jo monelle teistä varmasti tuttu liikuntaleikkikoulukonsepti. Liikuntaleikkikoulu on muuten lähes 30 vuotta vanha konsepti ja siinähän on todella hyvä toimintamalli seuroille, yhdistyksille, kuntien varhaiskasvattajille. Valmista konseptista, jossa on valmiita tunteja 2- ja 3-vuotiaiden perheliikkariin ja 4-5-vuotiaiden liikkariin ja 6-vuotiaiden liikkariin. Ja tässä kaikissa osissa on perheiden osallisuus huomioitu. Ja voitaisiin tästä katsoa tämä video myös. Marko, joo. Meillä olisi sellainen ehdotus, että me voitaisiin täältä studiolta käsin laittaa se video tulemaan. Sen kesto on se 1,5 minuuttia ja se paremmin pyörii läpi, kun tuon äskeisen kanssa oli vähän ongelmaa. Sopiiko hyvä. Tällainen? Otanko pois tämän näytön tästä siis? Sopii hyvin. Laittakaa vaan. Hyvä, kiitos.
No niin. Ja näin. Kuuluuko niin? Ja näkyykö esitys? Hyvä. Eli siinä tuli teille liikuntaleikkikoulusta video. Liikunnan aluejärjestöt on tässä tärkeä taho, kun näitä koulutuksia järjestetään, ja heihin kannattaa sitten siinä asiassa olla yhteydessä. Aika monissa näissä seurojen ja lajien esimerkkeissä on aika pienten lasten liikunnasta kysymys, ja itse toivon, että tulevaisuudessa niin pystyttäisiin huomioimaan vähän paremmin vielä myös nämä nuoret ja sitten alakouluikäiset lapset siinä, että miten lapset ja vanhemmat yhdessä liikkuvat. Kiva, jos sen tyyppisiä toimintamalleja tulee lisää. Ja tuossa tuohon loppuun ajatusmalli ja sellainen vähän niin kuin kiva mielikuva erään liikkuvan perheen tarinasta. Olemme perheessämme liikkuneet tietoisesti lasten kanssa erilaisissa ympäristöissä, ja muun muassa vedessä, lumella, jäällä, luonnossa, pihalla ja kotona sisällä. Eli eri toimintaympäristö otettu hyötykäyttöön. Seuroissa lapset ovat oppineet pallo- ja mailapelejä sekä liikkumaan musiikin avulla. Heillä on nyt aikuisena paljon perustaitoja, ikimuistoisia seurakokemuksia, hyviä kokemuksia valmentajista ja elinikäinen positiivinen liikuntasuhde. Myös me vanhemmat ja isovanhemmat olemme saaneet uusia tuttuja, jopa ystäviä. Ja tämä tarina on totta. Tätä kohti. Kiitos kaikille ja mukavaa seminaarin jatkoa. Ja kiva olla tässä yhdessä viemässä tätä tärkeää tarinaa eteenpäin. No niin, kiitos Marko. Sitten meillä olisi seuraavaksi tosiaan Nokian kaupungin puheenvuoro, ja tulen pitämään itse sen, eli Mannisen Katri, Nokian kaupungin terveysliikuntakoordinaattori, olen minä. Saisiko sieltä diat vielä näkyville? Jep, eli perheliikuntamyönteinen kunta oli tosiaan Nokian kaupungin aiheena. Lähdetään ensimmäiseksi katsoa yksi video. Moikka! Tiesitkö, että Nokian kirjasto- ja kulttuuritalo Virrasta voi lainata myös liikuntavälineitä? Liikuntavälineen lainaamo on vuonna 2017 Perheliikkis-hankkeen pohjalta syntynyt liikunta- ja kirjastopalveluiden yhteinen konsepti. Moi. Mä kuulin, että teillä olisi kelkkoja. Saanko niitä lainata? Joo, meillä on rattikelkka just palautuva. Yes, että hyvä. Jos haluat sellaisen. Perheliikkistoiminta on yksi Nokian liikuntapalveluiden toimintamalleista, ja se on lähtöisin opetus- ja kulttuuriministeriön rahoittamasta hankkeesta vuodelta 2017. Toiminnan tavoitteena on edistää perheiden aktiivista elämäntapaa, ja yksi keino tähän on omatoimisen liikunnan tukeminen maksuttomilla lainattavilla liikuntavälineillä. Vuonna 2018 Nokia palkittiin perheliikuntamyönteisin kunta palkinnolla kyseisen hankkeen toimintojen pohjalta. Mä lainannut lumikenkiä ja sitten kävelysauvoja, ja molemmat tuntui oikein hyvältä. Joo, on suositellut kyllä tutuille ja ystäville ja ihan kaikille ja kaiken ikäisille kyllä suosittelen, että kannattaa lainata, kannattaa liikkua ulkona. Tietysti jos enemmän on väline valikoimaa ja sitten määrällisesti, että kaikille aina riittää, niin se olisi tosi hyvä. Liikuntavälineen lainaamon välineistöä lähdettiin suunnittelemaan alun perin juuri perheiden tarpeista ja toiveista lähtöisin. Myöhemmin välineen lainaamon tarjontaa on laajennettu niin, että tarjontaa löytyy kaikenikäisille käyttäjille. Tällä hetkellä lainattavissa on lähes 100 erilaista välinettä.
Lainattavissa on muun muassa erilaisia pelivälinesettejä, monenlaisia kuntoiluvälineitä, talvisiin keleihin sopivia välineitä, kesäisiin keleihin sopivia välineitä sekä perheen yhteiseen retkeilyyn sopivia varusteita. Minä löysin liikuntavälineen lainaamaan kirjaston Facebookin julkaisusta. Olen etsinyt välineitä Pikin verkkokirjastosta ja Pikimobiililla. Vaikka olen jo kauan sitten kuullut lainaamosta, lainasin nyt ensimmäisen kerran, kun halusin kokeilla lapsen kantorinkkaa. Sen varaaminen oli tosiaan helppoa ja noutaminen kirjastosta samoin. Tämä on kyllä huippupalvelu. Me nähtiin Facebookissa tällainen mainos liikuntatoimen ja sitä kautta. Ja sitten me mentiin sinne kirjaston sivuille ja sieltä katsottiin, että mitä kaikkea voi lainata. Me ollaan nyt tänä talvena lainattu ekaa kertaa, mutta on kyllä niin kuin useamman kerran jo lainattu ja varmaan tullaan tässä lainaamaankin, kun me ollaan näistä innostuttu. Joo, kyllä löytyi ja se oli tosi helppoa se varaaminen. Se vaan, että just tähänkin aikaan vuodesta ne suositut tuotteet on varmaan aika niin kuin varattuja, mutta se, että sieltä pystyy tulemaan siihen jonoon, niin se on sitten helppo. Kirjaston liikuntavälinekansio löytyy Nokian kaupungin sivuilta. Ylävalikossa on linkki Vapaa-aika, jonka alta löytyy kirjasto. Kirjaston sivuilta valitaan aineistot ja palvelut. Sieltä sivun oikeasta reunasta lainattavat liikuntavälineet -otsikon alta löytyy PDF-tiedosto lainattavat liikuntavälineet. Sitä klikkaamalla avautuu tiedosto, josta löytyy kaikki kirjaston lainattavat liikuntavälineet. Sisältöluetteloa selaamalla näkee kaikki välineet ja haluttua liikuntavälinettä klikkaamalla pääsee yksityiskohtaisempiin tietoihin. Hieno palvelu. Hyödynnetään sitä. Sanon niin kuin Niilo Tarvajärvi aikoinaan, että ylös, ulos ja lenkille. No niin, siinä nähtiin meidän liikuntavälinen lainaamosta. Mä oon koonnut tähän esitykseen vähän tämmöisiä erilaisia toimia tai palvelukeskuksia, että mitkä kunnassa vaikuttaa perheliikunnan edistämiseen. Eli meillä Nokialla on kaupunkistrategian tavoitteena hyvinvoiva ja aktiivinen nokialainen, ja se aikaansaadaan ainoastaan yhteistyöllä. Meillä tosiaan on, niin kuin videossakin kerrottiin, tämmöinen perheliikkistoimintamalli, jossa on pääsääntöisesti liikuntapalvelut ja urheiluseurat yhteistyössä. Seuraavassa diassa siitä vielä vähän lisää. Sitten meillä varhaiskasvatus on tosi aktiivisesti mukana perheliikunnan ja ylipäätään liikkumisen edistämisessä. Myös perusopetuksen puolella ollaan aktiivisesti mukana, että meillä on molemmat kuulunut tähän valtakunnallisiin ohjelmiin, liikkuva varhaiskasvatus ja liikkuva koulu. Meillä on lisäksi myöskin tämmöinen oma toimintamalli sekä varhaiskasvatuksessa että perusopetuksessa, jonka nimi on Liikuntapolku, ja myös sen tavoitteena on edistää
perheiden liikkumista ja lasten liikkumista ja erilaisia harrastus- ja lajikokeiluita. Mennään vielä takaisin. Eli sitten siinä oli vielä tosiaan nämä neuvolat ja kouluterveydenhoito. Ne on myöskin tärkeä osa perheliikunnan edistämistä. Ja sitten mä näen, että myöskin ulkoliikuntapaikkojen, lähiliikuntapaikkojen kunnassapito on myöskin erittäin tärkeää perheliikunnan edistämisen kannalta. Sitten tämä seuraava dia tosiaan kertoo vielä vähän tarkemmin tästä perheliikkistoimintamallista, mikä meillä on. Eli siihen kuuluu tosiaan maksuttomia, kaikille avoimia ohjattuja perheliikuntaryhmiä, jota sitten tehdään ja ohjataan yhteistyössä paikallisten urheiluseurojen kanssa. Näistä haluan erityisesti nostaa tämän uusimpana tulleen Curling Tutuksi-ryhmän, jossa myöskin pyörätuolikurlingia pääsee kokeilemaan. Sitten näiden ohjattujen säännöllisten ryhmien lisäksi meillä on myös erilaisia tapahtumia, kampanjoita, mitkä liittyy perheliikunnan edistämiseen, ja myös näissä urheiluseurat on meillä Nokialla aktiivisesti mukana, ja heille lähetänkin kyllä kiitosta tämän perheliikunnan edistämisestä omalta taholtaan. Sitten meillä on maksuton liikunta- ja elintapaneuvontapalvelu, joka toimii sekä terveydenhuollon lähetteellä että omalla varauksella. Ja sitten tosiaan nämä, mitä videollakin nähtiin, niin omatoimisen liikunnan tukemiseksi meillä on perustettu kirjaston kanssa yhdessä tämmöinen liikuntavälinen lainaamo, josta voit ihan kirjastokortilla maksutta lainata välineitä. Ja sitten on vielä nämä, mitkä liittyy näihin ulkoliikuntapaikkojen kunnossapitoon, niin monipuoliset lähiliikuntapaikat eri puolilla Nokiaa. Se on hyvin tärkeä osa omatoimista liikunnan tukemista. Ja sitten on vielä uimahalliin tämmöinen perhelippu, jolla tuetaan sitten vähän halvemmalla hinnalla kuin perinteisesti kertamaksuilla pääsisi osallistumaan, niin pääsee sitten tämmöisellä perhelipulla uimaan viikonloppuisin. Kiitos. Tässä oli mun esitys. Näin tehdään meillä Nokialla ja välitän vielä kiitokset kaikille meidän yhteistyökumppaneille, ketkä on ollut mukana perheliikkistoiminnassa ja tulee olemaan myös jatkossa. Sitten mä välitänkin puheenvuoron sinne seuraavalle puhujalle, eli Ari Peltopuro oli siellä vuorossa. Kiitoksia. Puheenvuoro alkaa. Kuuluuko ääni? Pistäisikö jo? Hyvin kuuluu. Kiitos. Eli Peltopuron Ari, Riihilatu, Riihimäki, ja ollaan Suomen Ladun jäsenyhdistyksessä mukana ollut. Ja nyt sain tämmöisen kunnian esittää perheenisän näkemyksen tähän perheliikuntaan ja kuinka meillä on meidän perheessä tätä asiaa viety eteenpäin. Laitetaan tuolta dia pyörimään. Näin. Liikkuva perhehankkeeseen tosiaan lähdin ihan omasta yhdistysaktiivisuudestani mukaan. On aika monen yhdistysaktiivi ylipäätään. Tykkään olla monessa mukana. Ja tämä on aika lähellä tämä perheliikunta sitten sitäkin kautta. Eli kun itsellä on töitten ja muiden toimintojen kautta kovasti kiireitä, niin on keksitty sitten meidän perheeseen sellainen perheperjantai. Ja nyt käydään lävitse tässä tämä perheperjantai-idea. Ja jälkeenpäin voi sitten kysellä tuolta chatin puolella, jos asiaan on vielä jotain kysyttävää. Eli meidän perheperjantain ideana on päivä tai ilta kerran viikossa, jolloin koko perheellä on aikaa toisille. Ja pyritään aktiiviseen yhdessäoloon silloin. Ollaan sovittu etukäteen, että siihen sovittuun päivään ei oteta muuta toimintaa. Ja mikä on perheperjantai? Perheperjantai on meidän perheessä niin, että ollaan ihan kirjallisesti sovittu jokaiselle nelihenkisen perheen jäsenelle oma vuoro. Ja aina kun hänen vuoronsa tulee, niin hän saa päättää, mitä tänä perheperjantaina tehdään.
meillä on täys valta annettu hänelle, kenen vuoro on valita, ja myös lapset osallistuu. Meillä on ollut 5-vuotias nyt tällä hetkellä oleva poika, niin oikeinkin innokas näistä perheperjantaista. Motivaatio tälle perheperjantaille ollaan saatu aikaiseksi sillä tavalla, että jokaiselle on annettu täysin oma valta päättää sinä omana perjantaina, ja lapsetkin on uskonut siihen, että he saavat olla sen perjantainsa niin kuin päättäjiä, kun oma vuoro tulee. Sen lisäksi omassa porukassa, kun ollaan ilman kiireitä, niin on helppo olla oma itsensä ja nauttia vaan toistensa seurasta. Ja meidän perhe on nauttinut tästä tämmöisestä mahdollisuudesta saada omaa aikaa. Sitten ollaan myös sovittu ihan yhdessä, että kun perheperjantait on, niin silloin unohdetaan kaikki ikävät asiat ja riidat ja hoidetaan ihan vain sitä yhdessäoloa. Ja aktiivisen yhdessäolon aikana niin ollaan todettu, että meillä on aika liikkuva perhe. Esimerkkitapauksena voisin kertoa tämmöiseen 9-vuotiaan pojan, eli meidän perheen vanhemman pojan perheperjantain, jossa hän ilmoitti etukäteen, että haluaa polkupyörän retkelle, jossa on eväät mukana, ja myös isovanhemmat pitää osallistua. No, vanhempien tehtäväksi ja sitten hoitaa järjestelyitä tässä, ja isovanhemmilla ei ollut silloin mahdollisuutta itse lähteä polkemaan pyörällä mukaan, mutta koska minä olen tämmöisessä yhdistystoiminnassa mukana, missä on tämmöinen riksapyörä, mikä on kuvassa, niin mahdollisuus lainataan, niin haettiin riksapyörällä sitten isovanhemmat mukaan kyytiin, ja 9-vuotias ajoi itse omalla pyörällä ja äiti otti sitten tuonne lasten istuimeen 4-vuotiaan. Ja eväät pakattiin mukaan ja lähdettiin ajelemaan. Ja reitin valitsi sitten tämä meidän 9-vuotias poika. Itse en olisi ajanut vastaavaa reittiä, mutta se oli aika avartava kokemus. Ja uusia paikkoja tuli nähtyä, mitä ei välttämättä oman kiireisen ja nopeimman reitin ajatus olisi tuonut tullessaan. Isovanhemmat ei edes tiennyt sitä puistoa, sen olemassaoloa, missä mentiin, että saatiin tältä 9-vuotiaalta niin kuin koko porukka aika hienosti uutta kokemusta. Puistossa sitten oli hippaleikkiä ja sun muuta vastaavaa, ja siihen ei nyt alkuun ensin kaikki mennyt lähteä mukaan, varsinkaan isovanhemmat, että vähän ehkä se julkisella paikalla leikkiminen jännitti, mutta kun tehtiin kaikki yhdessä, niin kyllä se lähti siitä hienosti sitten yhdessä toimimaan. Jälkeenpäin meillä on aina sitten sovittu tähän perheperjantai-ideaan niin, että ei lopeteta kuin kanan lentokonsanaan tätä, vaan ihan yhdessä sitten kokoonnutaan ja käydään lävitse, että miten perheperjantai meni. Ja sillä kerralla itse koin ainakin kovasti semmoisen kiireisen viikon lopetuksen siihen perjantaihin, ja viikonloppu oli rennompi elää sen jälkeen. Ja äiti oli sitä mieltä, että oman äitinsä kanssa kahvijuoti puistossa oli erittäin rentouttavaa. Tässä diassa on nähtävillä sitten malli, että kuinka jokainen voi itse aloittaa oman perheperjantain. Siinä on ehkä lähtökohtaisesti noin 5 hyvää pointtia. Ja jos tästä tulee jollekin ajatuksia, että haluaisi kysellä, että miten tämmöisessä arjessa perusperhe tämmöiseen tekee, niin minun voi olla yhteydessä ja varmasti semmoiset yhteystiedot sitten löytyy. Ja tärkeintä on kirjata ensin ihan paperille, että mikä on se meidän perheen päivä. Sitten laaditaan vuorot. Ensisijaisesti ehkä kannattaa lapsille antaa ne ekat vuorot. Se luo sitä motivaatioa. Varmistetaan, ettei sovittu päivän ajankohdalle tule mitään muuta ohjelmaa. Eli tämä on nyt vanhemmille tärkeää. Meidän pitää omasta kalenterista vaan siivota aikaa. Ja mielellään varata koko ilta siihen. Ja pyhitetään ilta perheelle. Se on ehkä se tärkein asia tässä näin, että jokainen aikuinen perheessä tai yhteisössä, millä sitten tehdään tätä hommaa, niin luopuu siitä omasta kiireestään edes siksi pieneksi hetkeksi ja ollaan aidosti läsnä ja toimitaan aktiivisesti yhdessä. Perheperjantai tehdään juuri sitä, niin kuin perheen vuorossa oleva henkilö päivän haluaa. Ja sitten vanhemmat lapsien kohdalla tietysti määrittelee sen tekemisen rajat sovittuihin rajoihin, ettei tehdä mitään, mitä ei saisikaan tehdä. Ja kun perheperjantai loppuu, niin sitten on tämä iltapala on hyvä semmoinen hetki, missä käydään lävitse sitten, että kuinka meidän perheilta meni.
ihan pienten lasten kohdalla kannattaa olla luova. Meillä on käytetty ihan tämmöisiä post-it-lappuja, mihinkä on kysytty silloin, kun lapsi oli vielä oikein nuori, eikä oikein osannut tuottaakaan mitään puhetta kunnolla itse, niin piirrettiin hänelle tärkeitä asioita paperille ja näytettiin niistä 3 paperikuvaa kerrallaan. Ja sen jälkeen hän sieltä osasi muutaman kerran jälkeen jo tosi näppärästi ja ilmoittaa, mitä hän haluaa. Mallina näissä kuvassa on mulla nyt ihan leikkiä yhdessä, polkupyöräretki, taikka sitten lautapelejä ja karkkia. Ja Suomen ladulla on ollut tarjota niitä ulkolautapelejä, ne on ollut tosi kivoja. Eli jos ei ole vettä satanut, jolla on menty ulos pelaamaan esimerkiksi gimplejä ihan semmoisilla tötsillä ja muilla. Kannattaa tutustua niihin. Heittäytyminen luottamus on avain onnistumiseen. Ja kyllähän tämä tietysti vaatii aikuisilta ja vanhemmilta paljon hekteisessä elämässä, mutta siinä oma olinkorsi on ollut se, että kun on lähtenyt tähän mukaan, vaimo minut on tähän vienyt, itse en keksinyt koko asiaa, mutta se kiireisen arkeen vaimo sitten kehitti tällaisen hyvän tavan pysähtyä. Ja jälkeenpäin voin kertoa, että heittäytyminen palkitaan. Elikkä sieltä tulee niitä hyviä muistoja. Meilläkin on minun järjestämässä kalakisasta niin hyvä muistikuva, mistä aina pojat jaksaa muistaa, että äiti ei saanut isoa kalaa itse veneeseen. Hän kyllä tosi voitti sen meidän kalakisan sitten samalla, mutta minä autoin koukusta irti. Ja oikeastaan on aika vapauttaa vielä 5-vuotiaan lapsen kanssa leikkiä meriturusasta takapihan nurmikolla. Ei tulisi itse ehkä lähettyä monestikaan, mutta kyllä se on itse asiassa ihan hauskaa sitten, kun oman porukan kanssa pääsee tekemään. Liikkuva perhe oli minun mielestä oikein mahtava. Tykästyin tähän nimikkeeseen oikein kovin paljon silloin, kun tämä projekti lähti liikenteeseen. Ja liikkuva perhe on perhe tai läheiset ihmiset, jotka tekevät asioita yhdessä. Antaa aikaa läheisille aktiivisen yhdessäolon merkeissä. Minun mielestä se kuvastaa sitä. Ja tehdään asioita yhdessä ja annetaan aikaa toisillemme. Viimeisellä diana mulla on tämmöinen kooste valokuvista, mitä kaikkea me ollaan tehty. Keskimmäisenä siinä on aamupalapöydästä, jolloin oli minun vuoro. Ja päätettiin, että lähdetään yhden yön telttaretkelle. Ja aamupalalla piirrettiin paperille, että mitkä ne kohteet voisi olla. Ja yhdessä sitten päätettiin, mikä on kohde. Ja oltiin yksi yö teltassa. Hankoon mentiin silloin, oli hieno paikka ja auringonlasku. Pyöräilevänä perheenä nämä kuvat jo kertoo aika paljon, että maastopyöräily on aika lähellä sitä meidän tekemistä. Ja oikeassa yläkulmassa olevassa kuvassa niin on kahlaamo ylitys, jossa on 5-vuotias, itse asiassa 4-vuotiaana tuossa kuvassa, niin peräpyörässä mukana. Että sitten kun sitä yhdessäoloa on tehty paljon ja kaikki on tottuneet ja toimintatavat on tuttuja, niin sitä voi tehdä vaikka minkälaista. Ja mä tämän oman puheenvuoron lopetan. Olen oikein kiitollinen, että sain osallistua tähän hommaan ja sain perheenisän vuoron, sain edustaa koko Suomea. Olen aika ylpeä itsestäni. Ja vielä askeli. Kiitos. Kiitos kaikille perheliikunnan helmiä jakaneille, ja niitä todellakin oli hurja määrä, ja tässä niin kuin innostus ja ajatukset todella lähtevät lentoon. Ja vielä kun muistellaan meidän webinaarin aloitusta sieltä tutkimustiedosta ja erilaisista liikkujatyypeistä, kannetaan se kaikki nyt tässä mukanamme ja lähdetään vielä tulevaisuutta tuumaamaan ja haastamaan myös vähän itseämme. Ja siihen meitä tulee luotsaamaan tulevaisuusasiantuntija Mikko Duffa Sitralta. Ole hyvä, Mikko. Kiitos ja kiitokset tästä mahdollisuudesta. Tosiaan mun tehtävänä olisi tähän loppuun nyt viedä teidät vielä vähän niin kuin kuvittelemaan, että mitä kaikkea se tulevaisuus voisikaan tuoda mukanaansa ja miten oikeastaan siitä saisi kiinni ja miettimään, että mitä se voisi parhaimmillaan olla ja minkälaisin keinoin sinne ehkä voisi päästä. Koitetaan tästä jakaa vielä noin kalvot. Noin.
Eli teemana on tulevaisuuteen vaikuttaminen, ja tässä alkuun hieman kerron siitä, että miten tulevaisuudesta voi ylipäänsä jotain sanoa, minkälaisia ajatuksia meillä ehkä on tulevaisuudesta, ja sen jälkeen sitten mennään vähän haastamaan, kuvittelemaan ja sitten vielä toimimaan sen yhteisen tulevaisuuden eteen. Mutta ennen kuin mennään tulevaisuuteen, niin mä vienkin teidät aika pitkälle tuonne menneisyyteen. Aina vuoteen 1899 asti, jolloin tällainen ranskalaistaiteilija Jean-Marc Cotet niin ajatteli, että minkälaista se liikkuvan perheen elämä nyt sitten olisi vuonna 2000, eli 100 vuotta eteenpäin. Ja ajatteli, että krokettia pelataan nyt sitten meren pohjassa. Ihan tällaista en ole niin kuin kauheasti nähnyt nyt tapahtuvan, mutta tämä ehkä kuvaa ihan hyvin sitä, että meidän on joskus hankala niin kuin ajatella, että mitä kaikkea voiskaan tapahtua. No edelleen voidaan ihan hyvin pelata krokettia, tuskin sitä tehdään ihan järven tai meren pohjassa. Ja samoin ehkä niin kuin meidän asusteet ovat saattaneet jo hieman muuttua sitten toisenlaisiksi. Mutta kuvastaa myös, että tuohon aikaan toki oli sitten niin kuin tämmöinen tietynlainen kiinnostus myös tuohon, että mitäs kaikkea siellä meren pohjassa on. Oli muutenkin kaiken näköistä tällaista ajatusta, mikä heijastuu sen ajan tällaisiin niin kuin tulevaisuuskuviin. Ja nyt me voidaankin sitten ajatella, että 100 vuotta eteenpäin joku tulevaisuusasiantuntija pitää samankaltaista luentoa, niin minkälaista kuvaa hän käyttää silloin esimerkkinä siitä, että minkälaisia ajatuksia meillä mahdollisesti oli siitä tulevaisuudesta. Eli minkälaisia käsityksiä meillä on tällä hetkellä tulevaisuudesta? Jos me mietitään, että 10 vuotta, 30 vuotta, vaikka 100 vuotta eteenpäin, niin miten me silloin liikutaan? Minkälaista meidän liikunta, urheilu, perheen yhdessä viettämä aika silloin on? Ja minkälaista me ehkä halutaan sen olevan? No, kun lähdetään pohtimaan tulevaisuutta, niin on ihan hyvä lähteä niin kuin liikkeelle jostain siitä, että mitä tällä hetkellä tapahtuu. Ja tällaiset megatrendit antaa siihen hyvän tällaisen niin kuin pohjan lähteä pohtimaan, että mitäs kaikkea voisi tapahtua. Me julkaistiin tuossa vuosi sitten tämmöinen Megatrendit 2020-raportti, jossa on koottu nyt sitten tällaisia keskeisimpiä muutoksia, mitä siis tällä hetkellä tapahtuu, jotka tulee vaikuttaa tähän vuosikymmeneen ehkä niin kuin pidemmänkin aikaa niin kovin merkittävästi. Ja nämä on aika tuttuja asioita meille. Että me niin kuin oikeastaan aika hyvin tiedetään nämä megatrendit, mutta että näissä on oleellista katsoa sitä kokonaiskuvaa, eli ei ajatella vaan jotain yhtä tiettyä muutosta, olisi sitten vaikka digitalisaatio tai ilmastonmuutos tai joku muu, vaan katsoa näitä kaikkia yhdessä. Koska silloin, kun me katsotaan näitä eri muutoksia yhdessä, niin me havaitaan myös sitten näiden muutosten välisiä jännitteitä. Että viekö nämä meitä ikään kuin samaan suuntaan vai onko tässä jotain niin kuin ristiriitoja? Just tällaisista jännitteistä ja ristiriidoista syntyy se niin kuin tällaiset vaikutuspaikat. Osittain niistä syntyy se epävarmuus, että minkä takia me ei oikeastaan voida tietääkään tulevaisuudesta varmasti, mutta että samalla se epävarmuus tarkoittaa sitä, että me voidaan vaikuttaa asioihin. No minkälainen tämä kokonaiskuva nyt sitten on? Tässä on 5 keskeistä teemaa, mitä me ollaan nostettu tässä Megatrend 2020-selvityksessä. Aivan keskiöön me ollaan nostettu toi ekologisen jälleenrakennus ja sen kiireellisyys. Meillä on yhä vaan kasvava kiire tehdä niin kuin asioita, jotta me pystytään hillitsemään ja sopeutumaan ilmastonmuutokseen, pystytään estämään luontokatoa, pystytään estämään resurssien ylikulutusta ja niin edelleen. Meidän pitää päästä eroon fossiilista polttoaineista, meidän pitää päästä eroon tällaista niin kuin ylikulutuksesta. Ja nyt voi sitten niin kuin ajatella, että okei, no tämä tarkoittaa aika tällaista niin kuin merkittävää muutosta meidän yhteiskunnassa. Miten se näkyy meidän liikunnassa?
miten se niin kuin vaikuttaa meidän arkeen vaikkapa? No voi ajatella, että varmaan esimerkiksi tähän niin kuin, toki niin kuin julkisen liikenteen, mutta myös kevyen liikenteen merkitys mahdollisesti kasvaa, tulee ikään kuin niin kuin sen osuus kasvaa esimerkiksi, varsinkin jos me halutaan näin tapahtuvan ja satsataan siihen. No, tämä ekologinen jälleenrakennus pitäisi tehdä tilanteessa, jossa toki niin kuin on paljon muitakin muutoksia, mitä tapahtuu. Voidaan katsoa vaikkapa tuonne politiikan puolelle, että mitä siellä tapahtuu. No, siellä on tällainen niin kuin kasvava jännite tällaisen keskitetyn vallan ja ehkä tämmöisen verkostomaisen vallan välillä. Ja verkostomainen valta on vähän tällaista ikään kuin virtaavaa ja saa voimansa siitä vuorovaikutuksesta. Olisi sitten tällaista niin kuin somevaikuttamista tai mielenosoituksia tai uusia liikkeitä tai mitä ikinä. Mutta samaan aikaan tämä niin kuin keskitetty päätöksenteko ei ole kadonnut mihinkään. Nyt voidaan sitten miettiä, mitenkä näitä päätöksiä vaikka just sitten urheilupaikkojen tai jonkun muun niin kuin suhteen tehdään tulevaisuudessa, kuka pystyy niihin vaikuttamaan, millä keinoin ja niin edelleen. Miten me voidaan mahdollisesti niin kuin vahvistaa itse kunkin mahdollisuuksia saada äänensä kuuluviin ja vaikuttaa asioihin. No, sitten me voidaan katsoa myös, ketä meitä on tulevaisuudessa, että mitä tapahtuu väestön suhteen. No, me tiedetään väestörakenteesta, että väestö Suomessa ikääntyy. Se myös monimuotoistuu monilla tavoilla, eli tällaiset vanhat kategoriat, mitä me ollaan totuttu käymään vaikka just ammattien tai koulutuksen tai vaikka äänestyskäyttäytymisen suhteen, niin ei välttämättä niin hyvin päde, jolloin meidän tarvitsee vähän niin kuin haastaa myös tällaisia niitä kategorisointeja. Voidaan niin kuin ajatella vaikkapa just, että no okei, väestö ikääntyy, mutta samaan aikaan myös ihmisten niin kuin tämä se, että kuinka terveenä ihmiset elää, on kuitenkin ollut ihan hyvään suuntaan. Tässäkin on toki sitten aina eroja, mutta esimerkiksi just tämä, että meillä on niin kuin yhä enemmän sitten sellaista niin kuin ikääntyneempää väestöä, mutta ainakin osa heistä on oikein hyvässä kunnossa, mitä kaikkea se nyt sitten tuo mukanansa. No, talouden suhteen. Talous on hakenut suuntaa tässä jo jonkin aikaa, jo ennen koronaa, tällä hetkellä tietenkin erityisesti. Tässä on niin kuin taustalla sekä nämä niin kuin ympäristöhaasteet, eli tämä niin kuin meidän nykyinen talousjärjestelmä ei vaan mahdu tälle maapallolle, mutta täällä on taustalla myös tämmöinen globaali eriarvoisuuden kasvu, että tämä niin kuin talousjärjestelmä hyödyttää yhä vaan pienempää osaa. Ja vaihtoehtoisia niin kuin malleja on esitetty, erilaisia donitsitalouksia tai sitten tällaista niin kuin korjaavaa ja uusintavaa taloutta, jossa talous tulee niin kuin keinoksi just sitoo vaikka hiilidioksidia ilmakehästä tai parantaa luonnon monimuotoisuutta ja näin. Ja tällä voi niin kuin miettiä, että minkälaisia asioita me sitten arvostetaan, että miten talous voisi, että mitkä ne niin kuin tulevaisuuden palvelut ja liiketoimintamallit ja muut on sellaiset, jotka parantaa meidän hyvinvointia, parantaa ympäristön hyvinvointia, tekee meille niin kuin tämän, niin kuin paremman paikan elää. Viimeisenä vielä teknologia, joka kehittyy nopeasti, mutta niin se on aina koettu kehittyvän. Mutta me otetaan sitä myös tosi nopeasti käyttöön. Ja ehkä tässä on niin kuin hyvä katsoa, että minkälaisia seurauksia siitä on ja mitä teknologiaa me halutaan ottaa käyttöön ja mitä ei, mistä on ikään kuin meille hyötyä ja mistä sitten enemmän haittaa. Mutta tässä on tällainen niin kuin kokonaiskuva ja näistä kaikista voi nyt sitten lähteä niin kuin tulkitsemaan, että mitä nämä tarkoittaa sen oman kiinnostuksen kohteen suhteen. Että tässä oikeastaan just oleellista onkin lähteä niin kuin tulkitsemaan tätä niin kuin hyvin laajaa kuvaa sitten sen jonkun tietyn oman aiheen kannalta. No, nyt kun meillä on tällainen niin kuin jonkinnäköinen yhteinen
kokonaiskuva siitä, että mitä tapahtuu, niin voidaan lähteä haastamaan tulevaisuuksia. Ja tässä kiinnitetäänkin huomiota siihen, että okei, me tiedetään tällaiset muutokset, mutta mitkä on ne meidän sokeet kohdat, mitä me ei niin kuin tällä hetkellä kyseenalaisteta. Mä haluan jälleen viedä meidät vähän tuonne historiaa ja kertoa tarinan tämmöistä norjalaissyntyisestä sosiologista kuin Elise Boulding. Hän oli myös tämmöinen rauhanaktivisti ja tuossa toisen maailmansodan jälkeen, kun järjestettiin erilaisia rauhankonferensseja, niin osallistui sellaiseen ja kysyi sitten yhdestä paneelikeskustelusta, että kun siellä puhuttiin tällaisesta, että nyt sitten rakennetaan rauhanomaista maailmaa, niin hän kysyi, että no miltä se näyttää, että minkälainen se on. Ja nämä paneelit ei oikein pystynyt niin kuin kertomaan sitä, että se on rauhanomainen. Tarviiko sitä nyt enempää avata? Tämä Elise tajusi silloin, että itse asiassa silloin niin kuin nämä panelistit ja suuri osa näistä osallistujista ei pystynytkään sekä niin kuin haastamaan sitä, että mitä tällä hetkellä on, tai saati sitten niin kuin kuvittelemaan sitä, että mitä voisi olla. Ja niinpä hän rupesi järjestämään tämmöisiä työpajoja, joissa lähdettiin siitä, että mitä jos maailmassa ei olisi aseita. Ja ikään kuin otettiin tämä annettuna ja heittäydyttiin sitten pitkälle tulevaisuuteen ja pohdittiin, että miltä se maailma nyt sitten näyttää ja miten se toimii ja minkälaisia rakenteita, instituutioita ja töitä ja kaikkea siellä sitten on. Ja sitten sieltä lähdettiin miettimään, että minkälainen polku ehkä olisi vienyt tähän tällaiseen maailmaan. Tämä mitä jos kysymys on itse asiassa aika hyvä, aika tämmöinen voimakas. Voi ajatella itse asiassa, että aika monet tämmöiset niin kuin keskeiset muutokset, niin siellä on niin kuin taustalla tämmöinen mitä jos kysymys. Tämmöinen mikrolainan kehittäjä Muhammad Yunus on saattanut hyvinkin kysyä, että mitä jos kaikki voisi saada lainaa, myös kaikkein niin kuin köyhimmät, ja lainaa nimenomaan reiluilla ehdoilla. Tai sitten EUn perustamisen taustalla Jean Monnet ja kumppanit on saattanut pohtia, että mitä jos nämä toisiaan vastaan sotineet maat muodostaisikin yhteisön? Tai sitten muita tällaisia mahdollisia kysymyksiä, että mitä jos meillä ei olisi jätettä? Mitä jos kaikki lapset pääsisi kouluun? Mitä jos kaikilla olisi oikeus omaan kotiin asunnottomillakin? Eli mitä jos? Ja nyt voittekin miettiä sitten, että mitkä olisi niitä tärkeitä mitä jos kysymyksiä, mitä meidän täytyisi tällä hetkellä kysyä itseltämme ja toisiltamme. Ja tällä tavalla näillä mitä jos kysymysten avulla me pystytään sitten ikään kuin raivaamaan tilaa sitten tälle kuvittelulle. Ja kuvittelussa me lähdetään just siitä, että mikä olisi se niin kuin ikään kuin innostava tulevaisuus. Mitä me todella halutaan tapahtua ja miltä se tulevaisuus sitten näyttää? Vähän niin kuin tässä Elise Boldingin tarinassa, niin oikeasti niin kuin, lähdetään miettimään, että miltä se näyttää, miltä siellä kuulostaa ja niin edelleen. Ja nyt jos tuntuu, että apua, että nyt kyllä lyö ihan täysin tyhjää, että minä osaa kuvitella tulevaisuutta, niin mulla on teille tämmöinen pieni harjoitus. Kuvitelkaa toi Tyrannosaurus Rex, se dinosaurus, jolla on foliohattu päässä. No, ehkä teille tulee mieleen jotain tällaista. No, kuvitelkaa seuraavaksi tämmöinen koiranpentu, joka on kahvikupissa. No, ehkä teille tulee jotain tämän tyyppistä mieleen. Entäs sitten ihminen, jolla on diskopallo päässä? No, kenties tulee jotain tällaista mieleen. Ja mä nyt väittäisin, että te ette välttämättä ole aiemmin nähnyt Tyrannosaurus Rexiä foliohattu päässä tai koiranpentua kahvikupissa tai ihmistä, jolla on diskopallo päänä. Mutta että pystytte niin kuin kuvittelemaan niitä. Meillä on tämmöinen niin kuin, supervoima, että me voidaan niin kuin kuvitella jotain, mitä ei ole niin kuin koskaan aiemmin ikään kuin ollut tai mitä ei ole koskaan aiemmin kuviteltu. Ja tätä voi niin kuin hyödyntää tässä tulevaisuuden kuvittelussa. Et sen lisäksi, että pohtii, että mitä on ollut, on hyvä niin kuin tiedostaa tämä ikään kuin historia ja mistä me ollaan tultu. Ja sitten miettii, katsoa vähän just näitä tämänhetkistä tilannetta, että mitä kaikkea meillä on nytten. Ja ehkä katsoa vähän näitä megatrendejä ja muita tällaisia muutoksia, että mitkä asiat tällä hetkellä muuttuu. Niin sen lisäksi meidän on hirveän tärkeää pohtia, että mitä voisi olla.
ja mitä me halutaan, että olisi. Ja just, että mitä jos tällainen tapahtuisi, mitä siitä seuraisi. No, tämä kuvittelu liittyy tähän ikään kuin maailman muuttamiseen aika oleellisesti. Ja jos nyt miettii, että no, kiva rakentaa pilvilinnoja, mutta miten me muutetaan maailmaa tai ylipäänsä keksitään jotain uutta, niin kyllä se lähtee siitä, että me kuvitellaan, että miten asiat voisi olla toisin. Ja sitten keskustellaan siitä, että onko tämä kuvitelma, niin onko tämä toivottavaa ja kenen kannalta se on toivottavaa ja niin edelleen. Voi lähteä myös hyvin liikkeelle siitä, että mitä kaikkea ikään kuin meillä on jo tällä hetkellä. Me tuossa marraskuussa julkistettiin tämmöinen Megatrendit koronan valossa -selvitys, jossa katsottiin erityisesti koronapandemian pitkän ajan vaikutuksia. Ja sinne me kerättiin myös tällaisia ikään kuin toivon lähteitä. Ja tässä on niistä muutamia asioita, jotka on itseä kuvasti inspiroi tällä hetkellä. On esimerkiksi se, että kyllä niin kuin on ollut tässä viimeisen vuoden aikana paljon esimerkkejä tällaista ihmisten välistä solidaarisuudesta ja empaattisuudesta ja välittämisestä, ihan uudenlaista niin kuin yhteisöllisyydestä. Meillä on loistavat mahdollisuudet tällaiseen niin sanottuun vihreäseen elvytykseen, joka voisi viedä meitä aika pitkälle tässä niin kuin ekologisessa jälleenrakennuksessa. Ihmiset on aktiivisesti ollut mukana, yritykset samoin. On kiinnostusta ajatella tulevaisuutta, ajatella kokonaisuutta. Ja ehkä nähdään tämä muutoksen ikkuna nyt hieman enemmän olevan auki, että koronapandemia voi parhaimmillaan olla just tällainen muutoksen katalyytti, eli se saa meidät niin kuin tekemään sitä muutosta, mikä siis oltaisiin aivan hyvin ennenkin voitu tehdä, mutta jotenkin ei ole ikään kuin päästy sitten siihen asti. Joten jos ajattelee näitä toivon lähteitä niin, ja tulevaisuuden kuvittelua, niin ehkä tämän mitä jos -kysymyksen lisäksi toinen hirveän hyvä kysymys on miettiä, että mitä sellaista hyvää on nykyhetkessä, mitä haluat vahvistaa, jotta tulevaisuus olisi parempi. Eli lähdetäänkin näistä, että mitä meillä jo tällä hetkellä on, ja lähdetään niin kuin skaalaamaan niitä. Tämänkin päivän aikana te olette varmasti kuullut paljon hyviä niin kuin esimerkkejä sellaisista, että mitä on jo ja mitä voisi ehkä niin kuin sitten soveltaa muuallekin, jotta meillä olisi sitten semmoinen tulevaisuus, joka meidän mielestä olisi parempi. No, viimeisenä vielä tämä kohta, että miten tämä nyt kaikki niin kuin kytketään tähän muutoksen tekemiseen. No, tämä tulevaisuuteen vaikuttaminen pitää sisällään sekä tämän tulevaisuusajattelun, eli sen, että me tiedostetaan, että mitä megatrendejä on, pystytään vähän haastamaan meidän tämänhetkisiä ajatuksia tulevaisuudesta ja pystytään kuvittelemaan toisenlaisia tulevaisuuksia. Mutta sen lisäksi tässä on oleellisena osana myös se muutoksen tekeminen. Eli mietitään, että minkälaisilla teoilla me päpäästään kohti sitä toivottavaa tulevaisuutta. Ja niitä tekoja voi olla niin kuin monella tasolla. Et useasti me keskitytään sellaisiin tekoihin, jotka liittyy meidän niin kuin arkipäiväiseen käyttäytymiseen. Mietitään jotain palveluita, mietitään jotain uusia teknologioita. No, näitä niin kuin tarvitaan. Mutta ne useasti niin kuin yksinään ei ehkä riitä sitten vastaamaan niihin haasteisiin, mitä meillä on edessä, vaan me tarvitaan myös tekoja, jotka vaikuttaa rakenteisiin, vaikuttaa lainsäädäntöön, vaikuttaa verotukseen, vaikuttaa meidän infraan, vaikuttaa siihen, että minkälaisia pyöräteitä meillä on. Mutta tämäkään ei useasti niin kuin yksinään riitä, vaan me tarvitaan myös tekoja, jotka vaikuttaa meidän ajattelumalleihin, siihen, että mitä me pidetään tärkeänä, minkälaisia niin kuin maailmankuvia meillä on, minkälaisia ihanteita meillä on. Ja silloin kun päästään niin kuin tekemään muutosta myös tällä tasolla, eli näillä kaikilla kolmella tasolla, niin silloin kyllä rupeaa tapahtumaan. Ja silloin nämä niin kuin, se, että mitä me tehdään tässä ja nyt tänään, niin rakentaa kohti sitten sitä meidän visiota siitä paremmasta huomisesta, siitä niin kuin toivottavaa tulevaisuutta. No, mitenkäs tästä nyt oikeastaan pääsi sitten yhtään niin kuin eteenpäin, että jo kuulostaa ihan kivalta, mutta pikkusen oltiin abstraktilla tasolla.
Me tarvitaan lisää kyvykkyyttä ajatella tulevaisuutta ja myös tehdä muutosta. Ja tätä varten me julkistettiin tuossa tammikuussa tämmöinen tulevaisuustaajuustyöpajamenetelmä. Ja tämä on tämmöinen 3 tunnin työpaja nimenomaan tämmöisten toisenlaisten tulevaisuuksien rakentamiseen. Ja nämä materiaalit löytyy tuolta tulevaisuustaajuus.fi-sivulta. Ne on aivan täysin vapaasti sieltä ladattavissa ja hyödynnettävissä, sovellettavissa, miten itse parhaaksi näette. Siellä on sekä tämmöinen työpajan vetäjän opas, sieltä löytyy kalvot, sieltä löytyy työpohjat, sieltä löytyy tulevaisuuskuunnelmia, kaikki tehtävät. Samoin tämmöiset, jos ette halua itse pitää tämmöisiä luentomaisia osuuksia, niin ne löytyy myös videoituna. Eli ollaan pyritty tekemään tästä tällainen niin kuin mahdollisimman helposti käyttöön otettava. Ja tämä rakenne on vähän samantyyppinen kuin mitä mä tässä esityksen aikana käynyt läpi. Eli lähdetään siitä vähän tämmöinen niin kuin introna, että no mihinkä tätä tulevaisuusajattelua nyt tarvitaan ja kysytään vähän mitä jos kysymyksiä. Ja sen jälkeen niin kuin haastetaan meidän olemassa olevia oletuksia tulevaisuudesta. Kuvitellaan niitä toivottavia tulevaisuuksia ja sitten mietitään myös tekoja, jolla näihin tulevaisuuksiin pääsisi. Ja jos nyt tuntuu, että olisiko mitään jotain sellaista pikkusen niin kuin pienempää, nyt ei ihan niin kuin lähde tähän 3 tunnin työpajaan saman tien, tai haluatte ehkä jo niin kuin keskittyä johonkin tiettyyn asiaan, joko kuvitteluun tai haastamiseen tai megatrendeihin vaikkapa, niin me ollaan koottu myös tämmöinen tulevaisuuden tekijän työkalupakki, joka sisältää myös tällaisia tulevaisuustyökaluja, joita on vapaasti tuolla käytettävissä sitra.fi/tulevaisuuspakki. Näin. Oikeastaan mun viimeinen kysymys teille sitten onkin enää, että jos nyt mietitään sitä, että tulevaisuus tulee olemaan toisenlainen, että meillä ei sinänsä ole niin kuin toivoa siitä, etteikö mikään muuttuisi, mutta ainahan meillä on ollut muutosta, mutta et meidän ehkä kannattaa just haastaa meidän niin kuin tällaisia vanhoja oletuksia tulevaisuudesta ja haastaa ainakin sitä ajatusta, että mikään ei muutu. Mutta tämä ei tarkoita sitä, etteikö tulevaisuus voisi olla paljon parempi. Ja jos me vaan pystytään niin kuvittelemaan se ja tekemään tässä hetkessä tekoja sen eteen. Joten ehkä se viimeinen kysymys, mitä tässä mun koirani, tulevaisuuskoira Peruna kysyy, että millaista tulevaisuutta me halutaan yhdessä rakentaa. Kiitos. Kiitos Mikko. Tässä iltapäivän päätteeksi tuli rautainen paketti tulevaisuusajatteluun ja konkreettisia työvälineitäkin sitä varten. Meillä ei taida mitään suoranaista kysymystä olla tuolla pikaviesteissäkään, niin kiitetään Mikkoa, mutta siellä edelleen voi tietysti keskustelua viesteillä käydä. Ryhdytään olemaan webinaarin loppusuoralla ja pientä yhteenvetoa ja koontia tähän loppuun. Eli kun liki vuoden ollaan tässä seminaaria, webinaariksi muuntunutta sellaista valmisteltu, niin matkan aikana viime syksynä tosiaan Liikkuva perhe-ohjelmakin sitten lopulta sai alkunsa. Ja Suomen ladussa sitä viime syksynä ryhdyimme koordinoimaan. Liikkuva perhe-ohjelma on osa muita liikkuvat ohjelmia ja siellä yhteistyö on muiden ohjelmien kanssa alkanut ja me ollaankin perheohjelmana tietyllä tavalla läpileikkaava ja kosketetaan toivottavasti kaikkia muitakin liikkuvat ohjelmia, jotka keskittyvät sitten siihen omaan elämänkaaren työhön. Liikkuva perheohjelman kohderyhmä olette te perheliikunnan toimijat, eli hyvin hyvin laaja toimijajoukko, niin kuin ollaan tänäänkin saatu kuulla. Pelkästään kuntasektori on hyvin moninainen ja tuossa Katri Nokian esimerkissä toi sen hienosti esiin, mitä kaikkea pelkästään jo kuntatasolla voidaan perheiden liikunnan eteen tehdä. Erilaiset järjestöt, liitot, urheiluseurat, muut yhdistykset,
eri toimijat myös yksityisellä sektorilla voivat olla perheiden liikuttajia. Perheet tavoitetaan sitten näiden toimijoiden kautta, mutta kukapa tietää, kun työ jatkuu, voiko olla jokin kampanja tai tapahtumamalli, jolla ohjelma sitten tavoittaa jo suoraan itse perheetkin. Kuka tietää, kun tulevaisuutta lähdetään rakentamaan. Mutta meidän tavoite on, että te perheliikunnan toimijat kehittäisitte teidän olemassa olevaa toimintaa ja laajentaisitte sitä. Aika paljon tämän päivän esitykset antoi eväitä siihen perheiden omaehtoiseenkin liikuntaan, siihen arkiseen matalan kynnyksen tekemiseen, ylipäätänsä fyysiseen aktiivisuuteen, liikuskeluun, joka on monen mielestä ehkä aika kaukana sitten urheilusta tai voiko puhua liikunnasta, mutta meidän mielestä se on liikuntaa parhaimmillaan. Ja viestintä on isossa roolissa ja me halutaan myös ohjelmana tukea teitä toimijoita viestimään perheliikunnassa. Visiona on, että perheiden aktiivinen yhdessäolon aika lisääntyy ja sitä kautta hyvinvointivaikutukset jokaisessa perheenjäsenessä näkyvät. No, tähän on koottu rautalangaksi 5 liikkuva perhe -tunnusmerkkiä, jotka jotenkin kokoaa varmaan tätä iltapäivänkin antia. Toteutusmalleja on monia, toimijoita on monia ja perheliikunta saakin olla sen toimijansa näköinen. Kaikki ymmärtää varmasti, että se painiseuran perheliikunta on erityyppistä kuin vaikkapa neuvolan perheryhmä. Liikkuva perhe -toimintaan on matala kynnys osallistua, sinne uskalletaan tulla mukaan ja se toiminta kiinnostaa. Osallistujina voi olla kaikenikäisiä lapsia. Ne alle kouluikäiset tulee luontevasti, koska he tarvitsevat sen aikuisen mukaan, mutta ohjelma haluaa tavoittaa myös kouluikäiset ja nuoret. Ja tämä on tullut tosi hienosti, tehtiin loppuvuodesta sellainen kysely perheliikunnan toimijoille ja meidät yllätti se, kuinka paljon nähtiin mahdollisuuksia tässä kouluikäisten perheliikunnassa. Koska silloin se on jo sitä lajikokeilua ja aikuisellekin se voi olla oikeasti jo hengästyttävää ja hyvinkin fyysisesti aktiivista toimintaa. Ja aikuisten puolelta osallistujina voivat olla eri-ikäiset aikuiset. Ja liikkuva perheohjelman näkemys perhekäsitteeseen onkin hyvin laaja, johon Arja ja Arto heti siellä alussa viittasivatkin. Eli me nähdään perhe ikään kuin semmoisena eri-ikäisten porukkana. Siellä voi olla mukana kummitäti, se voi olla naapurin aikuinen, se voi olla isovanhempi tai vaikkapa eläkeläinen sieltä omasta kunnasta jonkun kerhon kautta. Eli hyvä kiteytys on se, että perheliikunta on aktiivista yhdessäoloa ja liikuntaa kaiken ikäisille. Ja avoin ja myönteinen asenne. Ei tämä ole niin ryppyotsaista, vähän semmoista iloa ja kannustusta, hyväksyvää otetta halutaan välittää. No sitten mitä ohjelmassa tehdään? Eli ollaan hyvin alussa vielä ja tälläkin hetkellä vielä organisoituminen on käynnissä ja verkostoyhteistyötä käynnistetään. Ja se varmasti tulee tässä tarkentumaan ja viemään oman aikansa. Tiedotus ja viestintä, erilaisen materiaalin tuottaminen on varmasti ohjelmassa isossa roolissa. Liikkuvaperhe.fi-sivut on julkaistu viime vuoden puolella ja sinne on koottu aika paljon tutkimustietoa ja näitä käytännön esimerkkejä, joista voitte käydä inspiroitumassa. Sieltä etusivulta voitte ilmiantaa omaa materiaalianne perheliikuntaan ja sitä kautta saadaan hyvät ideat jakoon. Ja siellä pääsee myös liittymään perheliikunnan teemaryhmään,
eli Olympiakomitean liikkujan polun yhteen teemaryhmään, jossa sitten pääsee yhdessä muiden toimijoiden kanssa sukeltamaan syvemmälle perheliikunnan maailmaan ja jakamaan kokemuksia. Ja kolmantena toimenpiteenä koulutus. Tänä syksynä lähdetään pilotoimaan ja rohkeasti kokeilemaan tällaisia paikallisia tai alueellisia ikään kuin sparraustilaisuuksia teemalla, miten meille lisää perheliikuntaa, koska tuntuu, että esimerkkejä ja materiaalia, tietoa alkaa olla aika hyvin, mutta sitten voi olla, että vaikkapa siellä omassa kunnassa niin on vaikea lähteä suunnittelemaan laajemmin sitä perheiden liikuntaa, niin siinä ohjelma toivottavasti voi olla avuksi. Tässä yhteystiedot, eli Susanne tuolla Helmissä oli äänessä ja minä toisena. Meihin voitte olla oikein mielellään perheliikunta-asioista yhteydessä. Lopuksi haluaisin kiittää kaikkia, jotka on ollut mukana järjestämässä webinaaria ja teitä osallistujia erityisesti. Ja me haluttaisiin haastaa teidät nyt pohtimaan ja oikeastaan jokaista esitystä voi tässä käyttää mielikuvaharjoituksena. Haastamme teidät pohtimaan sitä teidän omaa toimintaanne, millä sektorilla ikinä toimittekaan, tai vaikkapa oman perheen osalta. Mikä olisi sellainen ensimmäinen askel, pieni uusi juttu, jota voisitte lähteä heti vaikka tällä viikolla tai ensi viikolla viemään eteenpäin ja kokeilemaan. Kirjoittakaa se vaikka ylös sinne muistilapulle tai Padletille, mikä teillä siellä näppärästi käytössä olisi. Yksi lupaus, miten edistän perheliikuntaa omassa toiminnassani heti tällä viikolla. Näin laajan osallistujoukon webinaarissa olette saaneet olla aika lailla kuuntelijan roolissa, mutta nyt tähän loppuun toivottaisiin, että otatte aktiivisesti nyt pikaviestin siellä vielä käyttöön. Eli laittaisitte meille palautteena yleisesti, miten webinaari teidän mielestänne onnistui ja palveli juuri teitä. Ja arvosana olisi 1-5. Reilusti laitatte 1 ja 2, jos tämä ei aivan vastannut teidän odotuksia ja tuntuu, että ei auta teitä vielä perheliikunnassa eteenpäin. Ja sitten tietysti siellä 3, 4, 5 sitten, jos tuntuu, että saitte paljon tietoa, ideoita ja potkua perheliikunnan edistämiseen. Ja jos vielä haluatte lisätä siihen arvosanan kylkeen yksittäisen palautteen, mikä webinaarissa innosti teitä tai herätti ajatuksia, mikä kosketti ja on sellainen, jonka varmasti jollain tasolla kannatte jatkossa mukananne. Me hiljalleen päätetään lähetys täältä studiolta, mutta jäädään seuraamaan teidän palautteita. Eli vaikka kohta ääntä ei kuulu ja lopetusdia tulee esiin, niin rohkeasti käykää laittamassa palautearvosanaa 1-5 ja jos joku poiminta ohjelmasta löytyy, niin siitäkin me ollaan iloisia. Ja tallenne tulee perheliikuntasivulle varmaankin hyvinkin pian, viimeistään ensi viikolla. Hyvä. Näihin sanoihin ja tunnelmiin oikein ihanaa kevään jatkoa ja ollaan yhteydessä. Kiitos.